All right. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ramadan Karim kaikille. Okei, ei hätä. Tosi hyvä. Mutta kuuluu, kaikille kuuluu, eikö niin? Kaikki kuulee. Joo. Tosi hyvä. Mashallah. Aloitellaan inshallah meidän luentoa. Ja tässä oli tämmöinen 10 tottumusta, jotka korkeasti niin kuin hengelliselle, niin kuin älykkäälle ihmiselle ja myöskin tämmöinen niin kuin huippukyvykäs, suorituskyvyllinen muslimi. Tässä on professional, mutta tämä on mun mielestä jokaiselle muslimille. Ja se, että niin kuin tämmöinen niin kuin ammattilainen, niin sehän voi olla monella eri tavalla. Mutta jokaiselle mun mielestä on tosi tärkeä jokaiselle muslimille ja me ollaan kaikki nyt kiireellisiä, meillä on paljon niin kuin velvollisuuksia, mutta on jotain semmoisia, jos me aloitetaan ruohonjuuritasosta, ruvetaan rakentamaan meidän niin kuin erilaisia tottumuksia, niin ne on mitkä niin kuin sitten mikä sitten vahvistaa meitä. Ja elämässä meillä on sillä tavalla, että jokaisella meillä on systeemi. Jokaisella meillä on jonkinlaiset rutiinit. Ja tosi hyvä esimerkki on, kun henkilö herää, hän menee suoraan niin kuin aamulla vessaan, hän pesee hampaat. Se on jo tottumus. Ja se on niin automaattinen, että henkilö ei edes huomaa mitään. Samanlainen esimerkiksi, miten me ajetaan esimerkiksi autoa, niin henkilö tietää jo, että okei, mihin sä oot menossa, mitä sä teet. Sulla on jo heti, se on semmoinen tottumus, että sä et enää tarvii keskittyä siihen. Mutta silloin kun sä opiskelit sitä tottumusta, niin se on ollut tosi vaikea. Varsinkin auto esimerkiksi on tosi apua, mitä mä teen. Tässä on niin paljon erilaisia liikkuvia komponentteja, mitä mä teen. Eli jokaisella meillä elämässä on systeemi. Me nähdään tätä niin kuin pienestä asioista lähtien niin kuin planeettoihin, avaruuteen, kaikkiin. Jokaisella on niin kuin jonkinlainen systeemi. Okei. Ja sitten toinen on, että siihen, että kun meillä on systeemit, joko me tiedostetaan, että meillä on systeemit, meillä on rutiinit, tai me emme tiedosta. Se on se ensimmäinen. Toinen on, että nämä rutiinit, nämä systeemit, mitä meillä on, ne joko palvelee meitä, eli me hyödytään siitä, me kehitytään siitä, tai ne niin kuin, tekee meistä huonompia, ne pistää meitä niin kuin koko ajan sinne aallon pohjan kohtaan. Ja hyvä esimerkki on, että jos syö vaikka tosi paljon makeisia, niin ehkä jollekin se ehkä auttaa. Hän saa niin kuin energiaa, koska hän kuluttaa niin paljon energiaa. Hän on vaikka nostaa niin kuin paljon painoa ja hän kehittyy siinä, niin hän tarvitsee koko ajan niin kuin sitä, että hän saa niin kuin, ruokaa ja silleen. Mutta sitten joku taas haluaa laihduttaa ja hän syö sitä ruokaa niin kuin ihan mitä tulee eteen, niin sehän niin kuin, se vaan huonontaa hänen tilannetta. Niin tämä on tosi hyvä tietää, että kaikilla meillä on systeemejä ja joko systeemit palvelevat meitä tai ne tekee meistä huonomman. Tämä on se. Ja mä tykkäsin tuosta, niin kuin siinä, James Clear silloin toi pura-rutiinit atomeiksi, Atomic Habit, niin silloin on semmoinen tosi hyvä kirja, niin siinä kirjassa hän sanoi, että me emme yllä meidän tavoitteiden, mihin me mennään meidän tavoitteiden, vaan me tipumme meidän systeemimme tasolle. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kun meillä on ne systeemit, niin ne joko nostaa meitä tai sitten koska jos sulla on jotain tavoitteita tai mitä sä haluat saavuttaa, niin välillä sä et yllä siihen, mutta ne rutiinit on ne, mitkä saa sut siihen yltämään siihen tavoitteisiin, mitä sä haluat. Niin sen takia niin systeemit on tosi hyvä, ja me itse tykkään katsoa niin kuin meidän elämää, jokaisen elämää, niin kuin eri elämänalueita. Me tykkään katsoa, että se on niin kuin meillä systeemi. Okei, mikä systeemi sulla on, jotta sä haluat päästä tähän. Sä haluat saada hyvän työpaikan, sä haluat menestyä sun opiskeluissa, sä haluat niin kuin sun suhteet, elämänsuhteet ja kaikki, niin sä haluat menestyä, olla parempi Koranin lukija ja niin edelleen. Kaikki mitä sä teet, niin mikä systeemi sulla on. Ja varsinkin nyt, niin mikä meillä olisi tärkeää, niin tämä siunattu kuukausi, mitä meillä on nyt alkanut tänään, niin mikä systeemi meillä on, jotta me päästään niihin tavoitteisiin, mitä me ollaan niin kuin itsellemme asetettu. Ja sitä kautta niin lähestyä. Hyvä. Tämä oli introduction. Mitä me tullaan sitten tässä luennossa opiskelemaan, että mitä on ne 10 tottumusta, jotka niin kuin, henkisesti tietoiset ihmiset ja todella niin kuin, huippu suorituskyvyltään olevat muslimit, ja miten nämä 10 tottumusta, miten ne tulee niin kuin, vaikuttamaan sun elämään. Sitten siinä tulee myöskin tämmöisiä pro-tipsejä, eli semmoisia kehittyneitä, todella niin kuin, eteen menneet tipit, mistä voidaan saada ne. Niin kuin, ja sitten täällä tulee erilaisia niin kuin, työkaluja, mitä sä voit käyttää niissä.
eri systeemeissä. Hyvä. Eli tässä on tämä, että sus tulee, kun sä opit nämä kun käytät näitä 10 tottumusta, niin se lupaus on, biidnillah, on, että sä tulet olemaan enemmän energisempi. Sulla tulee enemmän consistent energy. Sä tulet saamaan enemmän barakaa sun elämään, sun omaisuuteen, sun ihmissuhteisiin. Sun ihmissuhteet paranevat, koska yksi näistä on, että niin kuin pidä huoli sun ihmissuhteista. Se on yksi semmoinen tärkeä, mitä meille ei opeteta sillä niin kuin jossain koulussa tai missään, vaan että me vaan pidetään ja tämä on niin kuin se niin kuin, tosi tärkeä yksi niin kuin elementti meidän elämässä. Miten sä pystyt elämään semmoinen tarkoituksellinen ja tehokas elämä. Nämä on ne lupaukset. Ja myöskin saat niin kuin energissä, saat paljon elinvoimaa, niin kuin fyysisesti elinvoimaa, sekä saat niin kuin fokusta sun hengellisesti ja mentaalisesti susta tulee vahvempi. Hyvä. Miltä tämä kuulostaa? Onko liian iso lupaus? No mitä tuossa luvataan? Niin kuulostaako ne vähän niin kuin, että onko tämä on vähän ehkä liikaa tai Ei kun väliin miettii sitä omaa arkea, niin sille yrittää kyllä parhaansa, mutta just yrittää ottaa näitä tapoja mukaan. joo, kyllä. No niin, mennään sitten, niin katsotaan sitten, mitäs mennään. Okei, ensinnäinen avataan vähän toiseen nimi, ennen kuin me avataan tämä nimi, niin aloitetaan ensin vielä yhdellä asialla. Sanotaan kaikki inshallah aikomuksesti, että bismillahirrahmanirrahim, että me saadaan baraka meidän aikaan, meidän voimin kaikki, että me saadaan, niin sanotaan inshallah tietoisesti bismillahirrahmanirrahim. Hyvä. Sitten mennään takaisin. Mikä on sitten hengellisesti viisas tai hengellisesti älykäs ihminen? Monesti on puhuttu, että olette kuulleet niin kuin älykkyysosamäärä, mikä on ollut pitkään aikaan tiedossa, että henkilö on tosi viisas, henkilö on tosi älykäs, hän pystyy tekemään tosi paljon, niin mitattiin tosi pitkään niin kuin sillä tavalla, että henkilö on älykäs. Mutta sitten siitä 90-luvun alussa, niin siitä lähdettiin enemmän miettimään myöskin, että hei, että tämä ei ole ainoa, millä pystytään niin kuin katsomaan elämää, että, niin kuin, että se ei ole ainoa mittari siinä älykkyydessä, vaan sitten keksittiin myöskin emotional intelligence silloin, niin kuin se oli semmoinen aika, siitä on kirjoitettu paljon hyviä kirjojakin, eli tunneosamäärä, ja sitten siinä sanottiinkin myöskin, että se on myöskin paljon enemmän, miten se vaikuttaa, se tunneosamäärä, että sä pystyt keskustelemaan toisen henkilön kanssa, sä pystyt saamaan semmoisia hyviä suhteita, sulla pystyy olemaan niin kuin vankkaita suhteita, sä oot niin kuin paljon niin kuin esimerkiksi jos sä oot niin kuin jossain myyjänä, niin sä pystyt niin kuin olemaan sen toisen henkilön kengissä, että sä ymmärrät sitä toista henkilöä. Se on se emotional intelligence. Okei, mutta mitä niin kuin myöskin on tosi tärkeää, on tämä niin kuin hengellinen älykkyys, joka tarkoittaa sitä, mitä yleensä tapahtuu on, että niin kuin ihmiset yrittää tai tämmöiset niin kuin organisaatiot, ne ei halua olla minkäänlaisessa tekemisissä niin kuin uskonnollisen kanssa. Ja ne sanoo, että okei, henkilö voi olla hengellinen niin kuin tilanteessa, mutta hänen ei tarvitse olla uskonnollinen. Mutta uskonnollisuus on se, mikä niin kuin antaa sulle rutiinin. Se tekee susta loogisen, että sulla on tiettyä rutiini, mitä sä teet. Et vaan sillä tavalla, että sä oot niin kuin, jossain, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että niin kuin, teet mitä tahansa tai tämmöistä niin kuin hengellistä niin sanotusti juttuja pelkästään, vaan se niin kuin uskonto antaa sulle semmoisen niin kuin tiettyjä asioita, mitä sä teet. Ja ihmiset pelkää sen takia, koska varsinkin niin kuin eurooppalaiset ja tämmöiset, koska niillä on ollut huono historia niin kuin uskonnon suhteen silloin kun niin kuin oli paljon niin kuin nämä kristinusko oli tosi vahvana, niin kirkkohan niin kuin hyväksikäytti. Kirkkolla oli niin kuin tosi iso valta, se dominoi niitä. Kukaan ei pystynyt sanomaan mitään, et ei pystynyt käyttämään niin kuin mitään niin kuin tiesi ja kaikkea tämmöistä. Kun taas islami on ihan eri niin kuin näkökulmasta. Islami, kun arabit ja muslimit, ne kääntyi muslimeiksi, niin islamin valtiot niin kuin, ja muslimi, niin niiden näkökulma oli, että niin kuin, tutkitaan maailmaa,
että ne silloin kun oli islamilainen kultakausi, niin silloin se kukoistivat, nämä kukoisti nämä renessanssit ja kaikki tämmöiset tieteelliset asiat kukoistivat. Oli erilaisia keskusteluja, erilaisia väittelyitä, erilaisia keksintöjä ja niin edelleen. Niin tämä on myöskin se, mitä ihmiset länsimaiset ne pelkää sitä, että aina kun mainitaan uskonto, apua nämä kahlitsee meitä, että on semmoista vanhanaikoista tämmöistä, kun taas meillä on ihan erilaista. Ja henkilö, hänellä voi olla se älykkyysosamäärä tosi suuri. Henkilöllä voi olla se tunneosamäärä, tämä emotional intelligence, sillä voi olla todella, todella koholla, mutta se ei tarkoita, että se tekee ihmisestä hyvän ihmisen. Ja tässä hyvä esimerkkinä oli Hitler esimerkiksi. Niin Hitler hän oli tosi älykäs. Hän oli tosi älykäs, kun puhutaan. Jos me ei puhuta tämmöisestä, että kun hän oli tosi paha henkilö, niin ihmiset ei halua puhua hänestä, mutta hän oli tosi älykäs. Ja hän tunsi ihmisiä, että hänellä oli sitä emotional intelligence. Hän pystyy kommunikoimaan ihmisten kanssa, massojen kanssa. Hän oli tosi, kun katsoo hänen puheitaan ja mitä hän teki, niin hän pystyi kommunikoimaan ihmistä. Hän tiesi, mitä ihmiset tunsi ja hän käytti sitä hyväkseen. Mutta oliko hän sitten, oliko hän hyvä ihminen? Hän teki tosi paljon julmia. Ja myöskin me nähdään muissakin diktaattoreissa tommoset, että ne voi olla tosi älykkäitä, ne voi olla tosi emotion tunteellisia, ne voi olla tosi hyviä ihmisiä, ne tietää, mutta heillä ei ole sitä hengellistä osiota. Ja hengellinen osio tarkoittaa sitä, että henkilö tietää, ja se tarkoittaa se henkilöllisyys, henkisesti hän on tietoinen, on, että tietää, henkilö tietää mitä hänellä on semmoisen, hänellä on se aakhira mielessä, eli tuon puolen, hän tietää, minkä vuoksi hän on elämässä tässä elää, hänellä on suurempia tavoitteita elämässään pelkästään kuin vaan se dunjallinen elämä. Niin tämä on se tosi tärkeä, mitä me erotetaan tässä. Ja tämä ei ole pelkästään muuten muslimi, tämä on myöskin yleisesti kuin henkilö. Mitä enemmän hän on hengellisesti tietoinen, niin sitä parempi ihminen, koska hän tietää se valehteleminen, hän tietää mikä on totta. Hän yrittää saada semmoisia arvoja, mitkä palvelevat tässä hengellisessä. Hän on tyytyväinen siihen, mitä hän on. Kaikki nämä hyvät asiat tulee siihen. Hyvä. Tämä oli se hengellinen tietoisuus. Ja sitten toinen asia, mikä oli, että high performance, eli suuri tämmöinen suorituskyky. Ja tämä suuri suorituskyky, kun me puhutaan, me emme vaan viittaa siihen, että henkilöllä on, hän on tosi hyvä tuossa työelämässä, hän koko ajan pääsee seuraavalle tasolle, hänellä on tosi paljon rahaa ja hän tekee tosi paljon pitkiä töitä. Se voi olla ehkä yksi osa, se työelämä, mutta tämä suorituskyvyltään todella korkealla oleva muslimi, niin se tarkoittaa sitä, että missä elämän vaiheessa hän on. Hän voi olla esimerkiksi isä. Jos hänellä on isä, okei, miten hän on lasten kanssa, miten hänen velvollisuuksiaan suorittaa. Ei pelkästään, että hän on tosi hyvä, että hän tuo leipää kotiin tai ruokaa kotiin tai rahaa, vaan mitä muita hänellä on ne vaatimukset, ne velvollisuuksia, mitä hän täyttää niitä muita elämän rooleja. Ja jos hän on esimerkiksi lapsi ja hänellä on vaikka sairaita vanhempia, niin se, että hän on vaan töissä ja tekee eikä pidä huolta hänen vanhemmista, niin me emme sitä näe, että se on vaan että hän on tehnyt hänen velvollisuuttaan, vaan se ei tee hänestä se, että hän on se todella korkea suorituskyvyltään. Eli me katsotaan aina, tämä menee just sillä tavalla, että jokaisella on erilainen elämäntilanne, joku on sinkku, joku on naimisissa, joku on vanhempi, joku on nuori, joku opiskelee, joku on töissä, joku on tosi semmoisessa suuressa asemassa, toinen on toisessa asemassa, niin jokaiselle se on se aina me määritellään se high performance, eli se suuri kyvykkyys, suorituskyky, niin sen mukaan mikä hänen elämäntilanne. Ja tämä myöskin, se saa meitä siitä pois siitä asiasta, että me nähdään vain joitakin yksittäisiä henkilöitä. Wow, että tällä henkilöllä hän on joku johtaja jossakin firmassa ja hänellä on niin paljon rahaa. Me nähdään vain hänet henkilön, niin me nähdään, että hän on se huippusuorituskyvy. Voi olla, että hänellä on hänen parisuhde on ihan
aallonpohjassa, hänellä ei ole mitään tekemistä hänen lasten kanssaan, että lapset vihaavat häntä, voi olla, että niin kuin, hänellä ei ole mitään hyviä kavereita, koska niin kuin jokainen, niin kuin hän kohtelee heitä tosi huonosti. Hänellä on pelkästään vaan se niin kuin 1 000 000 euroa niin kuin pankissa. Niin, ja hän on niin kuin, siinä, niin kuin, hän on masentunut ja välillä miettii, että hän tappaa itseensä. Niin, sitä on vain esimerkkinä. Niin se on semmoinen, että me ei nähdä sitä niin kuin vaan, että se on se, vaan me halutaan se, että se koko niin kuin se elämän eri alueet, me saadaan se siihen, että, ja tämä riippuu siitä, että missä vaiheessa henkilöllä menee, mikä on hänen elämäntilanteen. Sen takia me räätälöidään aina sillä tavalla, että me katsotaan, kuka sä oot, mitä sä teet, minkälaiset sulla on valmiudet, ja sitten siitä ruvetaan rakentamaan se high performance, eli huippusuorituskyvyltään oleva ihminen, muslimi. Ja myöskin se, että sulla on se hengellinen tietoisuus. Hyvä. Mites tähän asti, tuleeko mitään kysyttävää, oivalluksia, tarinoita, Ei pitäkää ainakaan pala. itsellä. Sano vaan, oliko sulla Olavi jotain? Eikö mä sano, että ei itsellä ainakaan tule vielä. Joo, alright. Jos tulee jotain, niin pistäkää vaan kysymyksiä. Voitte myöskin kirjoittaa, jos te ette halua puhua. Niin jatketaan inshallah. Hyvä. Eli nyt me käytiin se itse sana 10, niin kuin, hengellisesti tietoisia, kyvykkäitä, suorituskyvyltään tosi niin kuin huippuja, niin kuin, habits, eli ne taidot. Ja mennään sitten siihen ensimmäiseen. Ja ensimmäinen näistä on rukoukset. Se on se taito tai teko, mikä on rukoukset. Ja Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee suuratul mu'minun. Se oli 23. suura. Allah subhanahu wa ta'ala sanoi, qad aflahal mu'minun. Totisesti uskovaiset ovat ne, jotka ovat menestyneet. Eli Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, että se, mikä on se todellinen menestys, se on se, että henkilö on uskovainen. Hän, joka uskoo Allahin, hän, joka uskoo tuomionpäivään, niin se on se se on se todellinen menestys. Ja Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee esimerkiksi Ashabul Qudud. Ashabul Qudud olivat, niille niin kuin, tehtiin semmoisia kuoppia, missä oli todella niin kuin, isoja niin kuin, tulenloimuja. Ja heitä heitettiin sinne, koska he kääntyivät muslimeiksi. Ja Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee siinä, että ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. Se, että heistä tuli märtyyrejä, niin Allah subhanahu wa ta'ala kuvaili, että he olivat totisesti ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. Se on se niin kuin todellinen menestys on se, koska henkilö kuolee siinä uskossa, mihin hän uskoo, ja hän pääsee, koska jokainen meistä tulee kuolemaan. Me tiedetään, vaikka me elettäisiin 50 vuotta, 100 vuotta, 1000 vuotta, me tiedetään jokainen, että me tullaan kuolemaan. Joten se, mitä me ollaan valmistauduttu siihen kuoleman jälkeiseen elämään, niin Allah subhanahu wa ta'ala, se on niin kuin se, mitä meidän pitää aina pitää mielessä. Ja sen takia Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, qad aflahal mu'minun. Totisesti uskovaiset ovat ne, jotka ovat menestyneet. Ja ensimmäinen ominaisuus, ensimmäinen tapa, tottumus, mitä he tekevät, ovat alladhina hum fi salatihim khashi'un. He ovat ne, jotka kun he rukoilevat, he tekevät khushu'. He ovat todella nöyriä Allahia kohtaan. Eli se on sillä tavalla, kun henkilö just katsoo siihen, mihin hän tekee sujud, mihin hän pistää hänen otsansa maahan, hän katsoo sitä kohtaa. Joten henkilö on todella, todella nöyrä siinä ja hän miettii Allahin suuruutta. Tämä on se ensimmäinen tapa ja tottumus, mitä meidän pitää saada. Ja meidän pitää aina muistaa tämä, että nyt nykyään puhutaan tosi paljon meditaatiosta ja läsnäolemisesta silleen, niin muistakaa, että tämä niinku rukous on palvontateko. Me lähestytään alle. Tämä on niinku semmoinen vähän niin kuin tämmöinen niinku punainen puhelin, mikä olette ehkä kuulleet, se on se punainen puhelin, mikä oli silloin kylmän sodan aikana, niin se oli tuolla Valkoisessa talossa ja Kremlin välissä Venäjällä, niin oli semmoinen punainen puhelin, eli suora puhelin sinne. Niin tämä on semmoinen suora puhelin, Allah subhanahu wa ta'ala, me tehdään ibada. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam oli tapana, kun hän tunsi esimerkiksi, hänellä oli tosi paha olo tai ahdistunut olo, niin hän rukoili, hän tekee. Se oli semmoinen, mikä vapautti hänet siitä, niin kuin se auttoi sitä siinä niin kuin rukous auttoi häntä siinä. Joten rukous ja meditaatio on eri. Meditaatio on tosi hyvä, että voi olla, että osa semmoisia niin meditaatio, että se henkilö on läsnä, henkilö tietoista, niin se tulee siihen rukoukseen. Mutta meidän pitää miettiä, että rukous on se, niin kuin se on suurempi kuin pelkästään läsnä oleminen tai meditaatio. Joten nämä kaksi eivät ole samaa. Niin tämä on vaan semmoinen tiedoksi teille. Hyvä.
mitä sitten niin kuin me hyödytään tästä, niin kuin, miten se niin kuin, nostaa meidän kyvykkyyttä, miten huipentaa meidän suorituskykyä. Tässä on joitakin asioita, miksi rukoukset ovat semmoiset, miten niin kuin, ne nostattaa meitä, miten ne parantaa meitä. Ensinnäkin se on se, niin kuin, se yhdistää meitä siihen falahin, siihen hayya alal falah. Kun tehdään rukouskutsua, niin siinä sanotaan hayya alal salah, hayya alal falah. Tulkaa rukoukseen, tulkaa menestykseen. Eli kun me halutaan sitä menestystä, niin meidän pitää hakea sitä ensimmäinen, meidän pitää tulla mieleen tietenkin monoteismin jälkeen, että me ollaan muslimeita, alhamdulillah, että me uskotaan Allahia ja profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, että hän on viimeinen profeetta. Ja sen jälkeen ensimmäinen teko on, se fyysinen teko on, että me aina mietitään meidän rukoukset. Eli jokainen meidän pitäisi kysyä niin kuin itseltämme, miten hyviä meidän rukoukset on, miten me pidetään rukouksista kiinni, yritetäänkö me rukoilla jamaassa, eli moskeissa varsinkin niin kuin veljet, vai onko meillä minkälainen niin kuin suunnitelma sen suhteen. Myöskin mikä rukouksessa tulee, me ollaan kiitollisia. Kun henkilö sanoo, kun ensimmäinen suurahan lukee, hän sanoo, Alhamdulillahi Rabbil alamin. Hän sanoo, että kaikki kunnia kuuluu, kaikki ylistys kuuluu Rabbille. Sä oot kiitollinen Allahille subhanahu wa ta'ala, että Allah subhanahu wa ta'ala johdatti. Sä pyydät häneltä johdatusta, ihdinas siratal mustaqim. Me kysytään 17 kertaa, eli 17 rakaassa, me kysytään koko ajan, oi Allah johdata meitä oikealle tielle. Ja kun me pyydetään Allah johdattaa meitä oikealle tielle, niin meidän pitää miettiä se laajemmassa skaalassa. Ei pelkästään se, että johdatus vaan uskonnollisessa asioissa. Se on se tärkein, me halutaan, että meidän uskonto säilyy, mutta myöskin me halutaan johdatusta meidän suhteisiin. Me halutaan johdatusta meidän työelämään, että me saadaan baraka siihen ja siunausta. Me halutaan johdatusta meidän energiaan. Kaikki näet, oi Allah johdata meitä, mikä on hyvä. Ja välillä me nähdään, että joku asia on hyvä meille, mutta se onkin meille huono, ja Allah subhanahu wa ta'ala sulkee meiltä sen oven, kun taas se Allah avaa meille jonkun toisen oven, mitä me emme ikinä edes kuvitelleetkaan. Ja se on vielä parempi, että sä mietit joskus, että 5 vuotta sitten, että subhanallah, mä oon ihan eri paikassa, missä mä itse kuvittelin, että mä oon. Ja tämä on niin kuin Allahin johdatuksesta. Allah subhanahu wa ta'ala kauniisiin nimen kuuluu, että hän on al-hadi, hän on se, joka johdattaa. Joten tämä on se niin kuin myöskin, me puhuttiin, että mindfulness, presence, että sä oot läsnä siinä rukouksessa. Kun sä mietit, sä rukoilet, kun sä oot sujud, kun sä oot siinä niin kuin, teet niin kuin kumarruksen Allahille, pistät sun niin kuin, otsaa niin kuin maahan, niin silloin sä sanot subhan rabbiyal a'la, että pyhitetty olkoon hän, joka on kaikkein korkein. Eli sä oot siinä läsnä, sä mietit Allahin. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että silloin kannattaa miettiä, silloin kannattaa pyytää Allahilta subhanahu, koska sä oot silloin lähimmäs Allahi subhanahu wa ta'ala, niin silloin pyydät Allahi subhanahu wa ta'ala, että antaa sulle sen, mitä sä haluat. Ja tämä on myöskin tosi tärkeää, kun me mietitään nyt, kun Ramadanina me tehdään tosi paljon rukouksia ja tälle, niin yritetään olla läsnä. Ja tämä vahvistaa myöskin se, että kun me tehdään enemmän tarawihia ja tämmöisiä, niin tämä on harjoittelu. Välillä me ollaan läsnä niin kuin 20%, 5% ja välillä me ollaan niin kuin 90%. Ja sen takia, kun mitä enemmän me tehdään siinä ja harjoitellaan, niin sitä enemmän me pystytään olemaan läsnä. Ja tietenkin, jos on moskeassa silleen, siinä on paljon erilaisia häiriötekijöitä, niin meidän pitää olla kärsivällinen. Ja tämä on myöskin rukous opettaa meille kärsivällisyyttä. Siinä oli jossain tässä niin resilient, eli se on kärsivällisyys. Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee, ista'inu bis sabri was salat, että käyttäkää hyväkseen, käyttäkää niin kuin apunanne rukoukset ja kärsivällisyys. Eli rukous itsessään on kärsivällinen. Henkilön pitää olla kärsivällinen siinä, kun hän tekee rukous. Se, että sä yrität olla läsnä siinä paikassa, mitä sä teet, niin se vaatii aikaa, se vaatii itsekuria. Ja tämä on just mitä se opettaa se rukoukset, se opettaa sulle sitä itsekuria. Ja sitten sä oot niin kuin keskittynyt tämmöisen niin kuin, eri, niin kuin, eri niin kuin ulottuvuuksissa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että henkilö, jos on vasta sanotaan, että hän on niin kuin korkeassa asemassa johtajana, hän on lääkäri, hän on insinööri, hän on ison yrityksen johtaja, kaikki mitä, niin kuin, hänellä on paljon niin kuin, vastuuta ja velvollisuuksia. Kun hän menee rukoukseen, niin hän tunnistaa, että hän on Allahin orja, hän tekee sitä, joten hän on läsnä ja unohtaa kaikki ne muut tittelit, ne maalliset tittelit, mitä hänellä on, niin hän keskittyy siihen, että hän on, eli se on niin kuin eri ulottuvuus, ja hän uudelleen muokkaa hänen realiteetin, että hän tunnistaa, että hän tarvitsee Allahia. Vaikka mitä tahansa hän on, niin hän ei ole samanlainen kuin Qarun.
tai joku Fir'aun, joka sanoi, että minä olen se, että minä sain tämän aikaiseksi, vaan hän on kiitollinen, hän on nöyrä, niin se muuttaa koko sen hänen perspektiiviä, reframing, hän uudelleen niin kuin muokkaa sitä, että niin kuin, se on esimerkiksi kun me nähdään, että, että mä oon niin kuin feilannut, niin henkilö näkee, että okei, mulla on haasteita. Eli hän pisti sen uudelleen, hän uudestaan niin kuin muokkasi se sanan, että hän ei näe itsensä, että hän on loseri, vaan hän näkee, että hei, mulla on näitä haasteita, joita mun pitää päästä yli, että miten mä pääsen yli siitä haasteista. Hyvä. Ja sitten tässä on joitakin sitten pro-tipsejä, eli joitakin, miten pääsee seuraavalle tasolle rukouksessa. Pistää omaan kalenterit, mitkä on rukousajat. Sitten yrittää niin kuin tehdä rauhallisesti, kun hän tekee rukoukset, niin yrittää tehdä rauhallisesti. Ei sillä tavalla, että nopeasti, vaan yrittää päästä. Profeetta Salasan sanoi, Arihna bisalat ja Bilal, että tee meille niin kuin rauhoita meitä rukouksista. Eli kun teet äädääniä ja kaikkea, niin yrität ottaa rauhallisesti. Pistä itsellesi joku tietty aika. Jos 30 minuuttia on tosi paljon, yritä 5 minuuttia, 10 minuuttia. Aloita pienestä. Pikkuhiljaa yritä tehdä. Sitten kun sä teet wuduun, niin yritä tehdä se niin kuin todella rauhallisesti. Yritä tehdä kotona. Ja muslimin on tosi hyvä aina, että hän on wudu. Profeetta sallallahu mainitsi, että yksi niin kuin ominaisuus muslimeille ja mu'minille on, että hänellä on aina niin kuin wudu. Kun hän rikkoo ruudun, niin hän tekee aina wuduun. Ja se on tosi hyvä tapa, varsinkin kun lähtee ulos niin kuin kotoa, että saa sen puolustuksen. Henkilö pitää niin kuin henkisesti sen huolen, että hän on Allah subhanahu wa ta'ala suojelee ja tekee niitä du'ia, mutta myöskin, että se, että hän on wudu, hän saa koko ajan hänen synteinsä anteeksi, ne pienet synnit. Joten tämä on tosi hyvä, tärkeä. Hyvä. Tuleeko tästä mitään rukouksen suhteen mitään ideoita? Pistäkää vaan, jos tulee, niin me jatkan inshallah. Mutta jos tulee jotain kysymyksiä, oivalluksia, niin pistäkää tai voitte ottaa tietenkin mikin, jos te haluatte, tai voitte niin kirjoittaa, niin mä näen tästä inshallah sen myös nekin niin kysymykset. Hyvä. Tämä oli se ensimmäinen, eli rukoukset. Ja sitten vielä rukouksiin, niin miten sä pidät huolta se linnoituksesta, siinä rukouslinnoituksesta. Eli tärkein on, että ne pakolliset rukoukset. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam mainitsi, että henkilö, joka rukoilee ne 5 pakollista rukousta, niin hän on, sillä pääsee jo paratiisiin. Sitten, miten sä huolehdit sun rukouksista, niin pakolliset rukoukset, että sulla on sunna-rukoukset, sunna-rawatib. Eli siinä on ennen Fajria, siinä on 2 rukousta, Zuhurin aikana siinä on 2 ennen rukousta ja 2 sen jälkeen, tai oliko se 4 ja 4, Maghribin jälkeen on, Ishan jälkeen on, sä huolehdit niistä ja teet witr. Witr tarkoittaa sitä, että se yksi, niin kuin witr on niin kuin pariton, eli sä teet vaikka kolme viimeistä, niin ennen kuin sä menet nukkumaan, niin kolme niin kuin yhteensä, että se viimeinen pitää olla aina se witr, eli se pariton. Koska Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha watr, yuhibbul witr. Allah on yksi ja hän rakastaa niin kuin witr, niin kuin, että paritonta. Sen takia meidän on hyvä tehdä, jos me tehdään jotain, niin yritetään tehdä ne parittomaksi. Jos me syödään taateleita, yritetään syödä 3 taateli, 5 taateli, 7 taateli. Kun me tehdään wudu, me tehdään 3 kertaa. Allah rakastaa, että se on niin kuin pariton. Se aina muistuttaa meitä, että sama kun me tehdään esimerkiksi umra siinä niin kuin Kaaban ympäri, me tehdään 7 kertaa niin se on aina, että se muistuttaa, että Allah subhanahu wa ta'ala on yksi, että hänellä ei ole ketään paria, niin aina kun me tehdään näitä pieniä asioita, me muistetaan, että Allah on yksi, että hänellä ei ole ketään niin kuin hänen vertaistaan. Eli se on se, ja sitten mikä vielä parempi, mikä sitten huolehtii sun linnoituksesta, on, että teet niin tahajjud, yörukoukset. Nyt mitä me tehdään, tarawih, duha-rukous. Duha-rukous on, kun aurinko on tullut niin kuin auringon noususta, ennen kuin tulee duhur-rukous, on duha-rukous. Istikhara, tämä on myöskin tosi tärkeä. Istikhara on semmoinen, että me pyydetään Allahilta neuvon. Se on niin kuin neuvon hakemista. Jos meillä on joku, me halutaan vaikka esimerkiksi tehdä me halutaan tehdä isoja asioita, isoja projekteja, me halutaan mennä naimisiin, me halutaan muuttaa maasta, me halutaan mitä tahansa tämmöisiä hyviä asioita, semmoisia suuria projekteja tai sitten pieniä projekteja, me halutaan tehdä joku pieni ostos, tai onko tämä mulle parempi vai tämä tietokone vai tämä tietokone, niin silloinkin voit tehdä sitä haaran. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam opetti niin kuin seuralaisia siitä istikharasta sen verran, että ne tekee duan, se istikhara rukouksen samalla tavalla, kun hän opetti niin kuin suuran Koranista. Niin tämä on niin tärkeä ollut profeetta sallallahu alaihi wasallam, että hän opetti samalla tavalla kuin hän opetti niin kuin suuran. Niin tämä on se tärkeys, niin inshallah, niin muistakaa se. Eli tämä on se, eli nämä on niin kuin se, niin kuin
kaukaisimmat, eli nämä on ne tärkeimmät, mitä sun pitää tehdä. Jokainen rukous on, 5 rukous on meille jokaiselle muslimille niin kuin pakollinen. Sitten sä huolehdit tästä niin kuin, vaalean sininen ja sitten tämä keltainen on se niin kuin vielä, mikä vahvistaa. Ja subhanallah, henkilö, joka tekee duhan, joka tekee yörukoukset, niin se on vaikea niin kuin jättää pois ne rukoukset, jotka on pakolliset, koska hän on jo vartioinut ne, mitkä on jo niin kuin, täällä kauempana siinä linnoituksessa. Ja sen takia se on hyvä, niin kuin, että jos henkilö on tosi kiireinen tälle, niin hän ainakin pitää niistä pakollisista rukouksistaan huolta. Tai hyvä, mennään sitten. Ja tässä on jotain, mitkä pystyy auttamaan sinua siinä työkaluja ja appeja, mitä pystyy auttamaan. Että mistä niin kuin, nämä appit on siinä, niin kuin, voi katsoa siitä iPhoneista tai tuosta, mikä se oli, Samsungin se, niin siinä on niin kuin, missä on lähimoskeja, Qibla Finder, sä tiedät sun Qibla. Sitten jotain työkaluja, niin kuin tämä Fajr-kello, missä on niin kuin, myöskin siinä on adhan, siinä on tämmöinen niin kuin, taskuun pistettävä tämmöinen niin kuin, rukousmatto, ja tämä on tosi hyvä mun mielestä, että tämmöinen niin aamulla herättävä kello, se herättää, saat sen valon pikkuhiljaa, sä asetat sen kellon, niin se puoli tuntia ennen se pikkuhiljaa siinä tulee valoa, pikkuhiljaa tulee enemmän ja enemmän, niin sitten niin henkilö herää helpommin sitten. Niin nämä on joitakin työkaluja, mitä henkilö pystyy käyttämään. Tai mennään sitten seuraavaan tottumukseen, mikä on tosi tärkeää. Se on Koranin lukeminen, resitoiminen, Koranin ulkoa muistaminen, eli tekeminen hifz. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Olemme ilmoittaneet tämän Koranin, se on shifa, parannus wa rahma, ja se on myöskin armoa, mutta kenelle? Lil mu'minin. Se on uskovaisille, se on parannus ja se on myöskin armo. Wa la yazidu zalimina illa khasara, mutta ne, jotka tekee väärin, ne väärintekijöille, niin se ei lisää muuta kuin, khasara, että he ovat kadoksi harhaan johdatettuja, koska he eivät hyödy siitä mitään. Ja jos henkilö ei hyödy siitä mitään, niin se vaan pahentaa hänen tilannettaan. Joo, hän on tappiolla sen vuoksi. Ja toisessa jakeessa Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, että miten Koran on tosi tärkeä, niin hän sanoo, kitabun anzelnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul alba. Me olemme ilmoittaneet Koranin kirjan, me olemme ilmoittaneet sinulle, joka on mubarak, se on siunattu. Eli Koranin lukeminen on siunattu, Koranin mukaan tekeminen on siunattu. Koranin henkilö menee hakemaan siitä sen säännökset ja lait, niin se on siunaus. Että henkilö saa semmoisen Allah subhanahu wa ta'ala johdatuksen siinä. Ja varsinkin kun tämä kuukausi, mikä tänään alkoi, niin se on Koranin kuukausi. Niin sen takia meidän on tosi tärkeää pitää tästä kirjasta huolta. Ja mitä me hyödytään ja miten se lisää meidän huippu tämmöisen suorituskyvyn, että Korani tuon barakan, se jae, minkä me just äsken luki, kitabun anzelnahu ileikä mubarak. Kirja me olemme ilmoittaneet sinulle, joka on siunattu. Eli se on siunattu. Se vähentää stressiä. Se myöskin vahvistaa sun muistia. Se parantaa ja kehittää henkilön muistia. Eli kun henkilö tekee hifdin, niin se kehittää. Ja tämä oli myöskin, mitä ennenaikaiset muslimit tekivät. Ennen kuin lapsi aloitti mitään muuta koulua tai mitään muuta opiskelua, he tekivät, että hän tekee hifdin Koranille. Ja se on tosi hyvä tapa. Ja tietenkin seuraava askel on, että henkilö ymmärtää Korania, ei pelkästään tekee hifdiä. Mutta se, että hifdi on tosi iso työkalu, mikä auttaa sinua siinä sun elämässä. Sä muistat, että sä pystyt, kun henkilöllä on jotain niin kuin muistissa, hän pystyy heti ottamaan sen käyttöönsä siinä, mitä hän tekee. Hän muistaa jotakin jakeita heti ja pystyy sen resonoimaan sen oman elämänsä. Niin se on sillä tavalla. Ja myöskin, mikä on tosi todella kaunissa Koranissa, niin se vahvistaa, se osallistuttaa ja sitouttaa eri osaa aivoista ja aivoja se pistää päälle ja myöskin hengellistä sydäntä ja myöskin sielua. Kaikki näitä se vahvistaa ja osallistuttaa. Ja on subhanallah sanottu, kun henkilö vaikka esimerkiksi lukee Korania, niin se, että hän käyttää ääntänsä ja siinä tulee erilaista
melodimaista niin kuin eri äänekohtia, niin se myöskin vahvistaa ja niin kuin avaa niin kuin joitakin osia tuosta aivoista. Ja sen takia, mitä jotkut tutkijat sanoo tällä tavalla, että miksi niin kuin musiikkiterapia on niin hyvä, koska se avaa joitakin osioita aivoista, mikä ilman sitä musiikkiterapia ei pystyisi avautumaan. Ja kun me kuunnellaan Korania, niin kuin, se ei ole musiikkia, se on niin kuin kauniimpi kuin musiikki, mutta siinä on oma rytmi, siinä on oma niin kuin melodi. Ja tämän takia mun mielestä on tosi tärkeää myöskin, että me otetaan silleen niin kuin päivittäisiin tai jonkunlaisia sessioita, että me vaan kuunnellaan Korania ja me yritetään ymmärtää. Ja voitte katsoa esimerkiksi YouTubesta esimerkiksi mä suosittelen, että miten niin kuin ne niin kuin jotkut, jotka eivät ole muslimit, jotka eivät ikinä ole kuulleet Korania, niin miten he reagoivat, kun kuulee eka kertaa, kun he eka kertaa kuulevat niin kuin Koranin, miten he reagoivat ja miten, niin kuin, subhanallah, tämä on, niin kuin, kun tämä on Allah subhanahu ta'ala, niin me ollaan niin totuttu siihen, mutta jotkut, jotka ei ole ikinä kuulleet, niin ne haluaa kuulla sitä lisää. Mä itse asiassa muistan, kun mä taisin olla 9 luokalla, ja sitten me tehtiin semmoinen joku projekti, oliko se meidän kuvaamataito-opettaja, niin me oltiin liikuntasalissa, sitten siinä oli mikki, niin mä vaan kokeilin siinä, mä en tiedä mistä se tuli, mutta mä kokeilin, mä luin Korania siinä. Sitten se opettaja oli ihan niin kuin, wow, hei, tämä on tosi kaunista, että sitten hän halusi niin kuin nauhoittaa sitä. Tämä oli siis joku vuosi joku nakkia silloin, mä en edes muista milloin se oli, mutta nyt tuli vaan mieleen tämä. Niin hän oli niin kuin silleen, wow, heti Jusuf, luepa uudestaan, niin mä nauhoitan tämän. Hänellä oli joku kamera, niin hän halusi nauhoittaa sitä. Että se niin meni niin kuin hänen sydämeen ja hän halusi kuulla sitä lisää. Niin tämä on semmoinen, että ja Allah subhanahu wa ta'ala mainitsi, että jos me lähetettäisiin, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Että jos me ilmoittaisimme tämän Koranin niin kuin vuoreen, niin totisesti näkisit, miten se räjähtää niin kuin Allahin pelosta. Se tekee niin kuin se khushu', että mitä me mainittiin silloin rukouksessa, että se on niin nöyryyden vuoksi, niin se räjähtäisi ja menisi pirstaleisia paloiksi. Subhanahu wa ta'ala. Niin tämä on semmoinen, että ja se vähentää sitä stressiä, koska henkilö miettii, hän on fokusoi johonkin muualle ja hän lukee tietenkin Allahin sanaa. Korani kehittää semmoisen niin kuin fokuksen, että henkilö keskittyy ja hän pystyy miettimään, hän reflektoi niitä asioita, mitä tapahtui. Ja sen takia profeetta sallallahu alaihi wasallam mainitsikin, että Koranissa on fiihi qasasuman kana qablakum. Siinä on tarinoita, mitä tapahtui ennen teitä ja myöskin mitä tulee tapahtumaan tuon puoleisessa ja niin kuin seuraavassa elämässä. Ja siinä on al-hukmu beinekum ja siinä on tuomio teidän keskelle. Eli meidän pitää niin kuin mennä, se on niin kuin Korani lähetettiin, yksi syy, minkä Allah subhanahu wa ta'ala lähetti Koranin, että se on tuomari. Sen mukaan niin kuin meidän pitää niin kuin tehdä se ja sen takia me halutaan sitä ja meidän pitää etsiä sitä, mikä nykyään ei ole tai on tosi vähän niin kuin maailmalla, että me tehdään se tuomio Koranin mukaan, ja se on se, mikä Allah subhanahu wa ta'ala, me uskotaan ja tiedetään, että Allah on kaikkein niin kuin oikeudenmukaisin, ja hän on tehnyt jokaiselle, hän on niin kuin tasavertaisesti, hän on luonut ihmisiä, ja hän on se, joka on paras, joka tekee myöskin tuomio. Hyvä. Tämä oli Koranista. Ja sitten mitä näitä pro-tippejä liittyen Koraniin, että pistää oman kalenterin. Tämä on myös tärkeää, että tulette huomaamaan, koko ajan me puhutaan, että me käytetään kalenteria. Niin tämän takia se on tosi hyvä, että me opitaan käyttämään. Jokainen meistä varmasti käyttää kalenteria jotenkin elämässään. Joten miten me käytetään sitten meidän kalenteri, niin kuin yritetään aina pistää niin kuin vaikka eri mikä se oli niin kuin väreillä, milloin meillä on Korani-aika, milloin me pidetään tästä suuratul Kahfin lukeminen joka perjantai, yrittää lukea suuratul Baqaran yleensä, koska se on suuri semmoinen barakan siunaus. Ja jos henkilö ei pysty lukemaan suuratul Baqaran, niin mitä hän tekee? Kuuntelee sitä, pistää sen kotiin, pistää sen päälle kotona, että henkilö saa sen barakan. Hän pystyy esimerkiksi, ja jos hän ei pysty edes lukemaan koko Bakaran, niin hän lukee Ayatul Kursin joka päivä, että saa sen barakan. Hän lukee ne 5 ensimmäistä jaetta, että hän saa sen siunauksen. Ja ajatelkaa, me suuratul Fatihassa, miten Korani on niin kauniisti, Allah subhanahu wa ta'ala on pistänyt ne peräkkäin. Ensimmäinen suura, me kysytään Allah subhanahu wa ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Oi Allah, johdata meille oikeaan tielle. Eikö niin?
Ja mitä Allah subhanahu wa ta'ala tekee? Heti seuraavassa suurassa, Alif Lam Mim, Dhalikal kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, että tästä kirjasta ei ole epäilystäkään, että se on johdatus niille, jotka ovat muttaqin, jotka ovat hurskaita. Joten Allah subhanahu wa ta'ala heti vastasi meille, miten niin kuin voimakas niin kuin se suuratul Baqara on. Ja sitten Allah subhanahu wa ta'ala niin kuin jakaa ihmiset kolmen osaan, että he ovat niin kuin uskovaiset, epäuskovaiset ja teeskentelijät. Ja sitten Allah subhanahu wa ta'ala menee meidän niin kuin, historian. Allah subhanahu wa ta'ala puhuu Aadamista, Allah puhuu Beni Israilista. Ja Beni Israil olivat samanlaisia kuin me, että me saadaan niin paljon niin kuin, tietoa, mitä enemmän me opiskelemme niin kuin, Israelin lapset, niin sitä enemmän me pystytään niin kuin reflektoimaan, koska he tekivät semmoisia virheitä, mitä me teemme, joten meidän pitää ottaa siitä se. Sitten Allah subhanahu wa ta'ala puhuu Ibrahim alaihissalamista ja hän puhuu kiblasta ja rukouksen tärkeydestä, kaikkien nämä ja sitten paastoamisesta, kaikki ja sitten tulee hajj tulee, eli kaikki niin kuin ne 5 pilari, islamin pilari löytyy suuratul Baqarasta. Eli me pyydettiin Allah, että oi Allah johdata meitä, niin Allah antoi meille kokonaisen suuran, mikä on niin kuin se suurin suura. Ja se on niin kuin se niin siunat. Mitä enemmän me niin kuin reflektoidaan, niin sitä enemmän me tullaan saamaan siitä irti. Okei. Myöskin jotakin protippeja on, että henkilö yrittää joka päivä lukea jotakin. Jos puoli tuntia on liian paljon, yrittää aloittaa pienestä. Lue vaikka yksi jae, yksi sivu. Ja nyt kun vieläkin me puhuttiin, että tämä on Koranin kuukausi, niin henkilö tekee enemmän nyt. Yrittää tehdä, ja rutiinit on ne, mitä me halutaan. Semmoinen, että me halutaan, että tämä Ramadan tulee olemaan ponnahduslauta koko ensi vuodelle. Hyvä. Ja sitten tässä on joitakin appeja, mitkä pystyy auttamaan. Erilaisia Korani-appeja on. Niitä pystyy googlettamaan. Mä aina suosittelen, että meillä jokaisella on niin kuin Korani se kirjana mukana. Se on paljon parempi, koska kun sulla on puhelin, sä haluat avata sitä puhelinta niin kuin appia, mutta sitten yhtäkkiä tuleekin jotain viesti tulee, tai sitten sä meetkin, hei mäpä katsoin, että kuka lähetti mulle tämän viestin, ja sulta meneekin 20-30 minuuttia menee siihen johonkin muuhun häiriötekijään. Niin sen takia se Korani on hyvä olla niin kuin, omana kirjana. Jos on pieni kirja, jos haluaa, mä itse suosittelen, että se on ihan niin kuin tämä normaali kokoinen kirja. Eli tämän kokoinen. Mä en tiedä näkyykö se. Okei, no tämä on vaikea näkyä, mutta tämmöinen. Ja siihen voi itse kirjoitella, niin kuin, koska se on sun oma, mikä sulla on, niin käytä sitä hyväksi. Että pistä siihen, mitä sulla tulee mieleen, mitä ideoita, niin kuin, pienen, niin kuin, mitä tämä jae merkitsee sun elämässä. Mitä enemmän se on, niin mitä enemmän sä niin kuin, pidät siitä huolta, sä rakastut siihen enemmän ja haluat mennä takaisin siihen. Se on sun päiväkirja niin sanotusti ja samalla sä kirjoitat, niin sillä tavalla että voit käyttää. Tietenkin niin kuin korvakuulokkeet, niin kuulokkeet on tosi hyviä, että mitä sä pystyt kuuntelemaan enemmän. Nämä on joitakin asioita, mitä sä voit käyttää. Hyvä. Sitten kolmannen tippi, tottumus on Allahin muistaminen ja duan tekeminen. Ja nämä on molemmat tosi tärkeitä. Niin kuin hengellisesti ne on tärkeitä. Ja myöskin nyt kun me ollaan Ramadan, niin me halutaan tehdä enemmän dua. Me halutaan muistaa enemmän Allah subhanahu wa ta'ala. Me halutaan tehdä enemmän siunaukset profeetalle sallallahu alaihi wasallam. Ja Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, Alladina amanu wa tadma'inna qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, totisesti ne, jotka uskoivat ja ja heidän sielut ja heidän sydämet leppyivät muistamalla Allahia. Ja sitten Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, älä, että tietäkää, tämä älä tarkoittaa semmoinen hoi ihmiset, tietäkää, älä bidikrillähi tatmainu, totisesti Allahin muistamalla sydämet ja kulub, eli sydämet leppyvät siihen. Ja tämä on niin tosi kaunista, että kun meillä on paljon ongelmia, meillä on paljon erilaisia juttuja, niin meidän pitää aina muistaa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitä enemmän me teemme zikri, mitä me enemmän muistamme Allah subhanahu wa ta'ala, sitä vahvemmaksi me tulemme olemaan. Samoin Allah subhanahu wa ta'ala sanoi, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخل. Ja Herranne sanoi, kutsukaa minua, niin pyytäkää minulta, ud'uni astajib lakum, niin tulen vastaamaan teille. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla tosi kaunista, että kaikki mitä me pyydämme Allahilta, Allah subhanahu wa ta'ala vastaa. Ja profeetta mainitsi, että Allah vastaa meille 3 eri tavalla. Yksi on, että saat sen nytten. Toinen Allah subhanahu wa ta'ala, mitä hän vastaa, on sanonut, että saat sen, mutta ei nytten. Ja kolmanneksi Allah subhanahu wa ta'ala vastaa, että et saa sitä, vaan annan sinulle jotakin parempaa. Eli kaikki 3 Allah subhanahu wa ta'ala hyväksyy, mutta se on vain eri tavalla. Samalla tavalla, jos me otetaan esimerkkinä, meillä on lapsi, me tunnetaan meidän lapset, eikö niin?
lapsi pyytää meiltä jotain, ja me ollaan vanhempia, meillä on, niin kuin, me pystymme antamaan hänelle. Joten me sanotaan, äiti, anna mulle tämä, isä, tee minulle tämä. Sä sanot, okei, mä teen sulle sen. Eli sä vastasit hänelle heti. Toinen sä sanot, että okei, kulta, mä annan sulle sen, mutta myöhemmin, kun sä oot menossa nukkumaan tai kun sä oot tehnyt tämän tehtävän. Kolmanneksi sanot, että okei, hei, Fatuma, mä en anna sulle sitä, mutta mä annan sulle jotakin parempaa. Että mä en osta sulle tätä, mutta mä annan sulle tämän toisen asian, mikä on vielä parempi, mikä on vielä, mitä sä tulet tarvitsemaan ja kehityt siinä paremmin. Joten tämä on se niin kuin esimerkkinä, miten me voidaan muistaa, kun Allah subhanahu wa ta'ala me pyydetään mitä tahansa, koska Allah subhanahu wa ta'ala on luvannut meille, وَقَالَ رَبُّكُمُ ud'uuni astajib lakum, ja Herranne sanoi, pyytäkää minulta ja minä tulen vastaamaan. Ja joten hän antaa meille suoraan, mitä me haluttiin, joko hän antaa meille sen myöhemmin, tai hän antaa meille jotakin parempaa. Tämä on se, miten Allah subhanahu wa ta'ala vastaa. Ja kaikki Allah subhanahu wa ta'ala tulee, ja varsinkin tämä siunattu kuukausi, niin meidän pitää tehdä enemmän duaa. Ja meillä pitää olla myöskin semmoinen dua-kirja. On tosi hyvä myös, kun me puhutaan duista, että meillä on tietyt duat, mitä niin kun me teemme, me räätälöidään. Samalla tavalla kuin me puhuttiin se high performance, mitä on se, se huippusuorituskyvyltä, se riippuu aina missä vaiheessa henkilö on. Eli meidän pitää räätälöidä meidän duat semmoiset, että meillä tulee semmoisia perhosia. Me tunnetaan niitä perhosia, että me halutaan semmoinen, että niin sanotusti tälle, että miten mun mentor opetti tällä tavalla, että tee duat semmoiset, jotka on vähän, että ne niin kuin epärealistisia, hieman, että niin kuin vähän niin kuin, että hei, pystyykö mä saamaan tähän? Pystyykö mä pääsen? Ja me tiedetään, Allah subhanahu wa ta'ala, kaikki on hänelle, hän pystyy kaikkeen. Joten ei vaan pelkästään niitä du'ia, mitkä on niin kuin ne same old. Eli koko ajan vaan toistat niin kuin Rabbana aatina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nämä on tosi hyviä du'ia. Me halutaan, me pidetään niistä, mutta myöskin me räätälöidään. Meillä pitää olla 5-6 duaa, jota me halutaan ja silleen sydämestä, että niin kuin, me halutaan, että Allah vastaa meille näihin räätälöityyn du'i, mitä me halutaan. Että meillä on ehkä ongelma perheenjäsenten kanssa. Me halutaan saavuttaa jotain. Meillä on ongelma tietyssä asiassa tai sanotaan, meillä on haaste jossakin. Me halutaan saavuttaa sitä, niin siihen me tehdään du'a ja yritetään käyttää Allahin kauniita nimiä siihen meidän du'issa, mikä sopii sitten aina siihen, niin tällä tavalla niin kuin henkilö pystyy tekemään, saavuttamaan ja saa paremman enemmän siinä työssä. Hyvä. Ja dua, mitä myöskin tekee, niin se niin kuin reconnect, eli se niin kuin henkilö on yhteydessä siihen hänen tarkoitukseen. Eli henkilö on tekemässä jotain, oi Allah helpota minulle. Koko ajan hän on siihen kiinni sitten. Ja se myöskin vahvistaa sun kiitollisuuden. Ja tämä on myöskin hyvä, mitä te voitte kokeilla. Mitä monta asiaa te olette pyytäneet Allah subhanahu wa ta'ala, ja Allah on vastannut teille. Mitä te nuorempana mietitte tai nyt joku vuosi sitten ja Allah subhanahu wa ta'ala on vastannut teidän, Allah on vastannut teidän du'iin. Tämä on semmoinen hyvä. Pitää semmoisen kiitollisuus tai dua-vastaus päiväkirja, mitä enemmän Allah subhanahu wa ta'ala vastaa, koska henkilö saa siitä myöskin vahvistuksen, että Allah subhanahu wa ta'ala kuulee minua. Allahin niin kuin kaunista nimistä kuuluu As-Sami', hän on kaikki kuuleva, joten Allah kuulee ja vastaa myöskin. Ja niin miten paljon se on Allah vastannut? Koska mitä enemmän me tiedetään, me nähdään, me koetaan, sitä enemmän me käännytään sitten Allahin puoleen. Se vahvistaa myöskin dhikr, eli kun me tehdään dhikriä, niin se vahvistaa myöskin meidän fyysisesti, se vahvistaa meitä. Tämä on subhanallah. Mitä mieltä te olette tuosta? Eikö kuulosta aika oudolta, että kun me tehdään duaa, niin kuin, miten se vahvistaa meitä? Tuleeko mitään mieleen tuosta? Miten duaa, miten vikri voi vahvistaa meitä niin kuin fyysisesti, ei hengellisesti. Hengellisesti me tiedetään, mutta miten se vahvistaa meitä fyysisesti? Varsinkin silloin ehkä tuntee, kun tekee jollekin toiselle. Ja miten välillä unohtaa, jos kun tekee itselleen, niin aina vähän, en ole ihan varma. Mutta niin kun tekee toiselle, niin silloin saa siitä. Tai tulee sellainen tietty olo. Tosi joo, joo. Se on, toi on tosi hyvä, mashallah. Itse asiassa toi on tosi ihanaa, mitä sä mainitsit, Olavi. Niin kuin, ennen aikaisilla niin hurskailla oli tapana tehdä sillä tavalla, että ne tekee jollekin toiselle veljelle tai siskolle duan, koska he tietävät, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että joka tekee jollekin duan, niin enkelit pyytävät niin kuin, ja sinullekin myöskin. Joten he miettivät tällä tavalla, että enkelit ovat puhtaita ja he eivät ikinä tehneet mitään syntiä, joten Allah hyväksyy heidän
teot ja duat enemmän kuin minun. Ja se myöskin vahvistaa sitä veljellisyyttä ja sisarus, että niin kuin me ollaan toinen toisillemme velje, että kun me pyydetään jollekin muulle, mashallah, Allah tehköön baraka sun lapsille, Allah tehköön baraka sun teoille, niin se vahvistaa myöskin, me rakastetaan toinen toisiaan niin kuin Allahin vuoksi. Se rakkaus, se normaali rakkaus, niin kuin se vahvistuu koko ajan. Me halutaan toiselle hyvää, niin sekin vahvistuu, joten se on tosi hyvä tapa. Tämä niin kuin fyysisesti se, miten se kehittyy, on, että ensinnäkin se, mikä vahvistaa, tämä on aina semmoinen, pitää muistaa, että me koostutaan kahdesta asiasta. Me koostutaan sielusta ja kehosta. Ja jos me vahvistetaan meidän sielu, niin me samalla vahvistetaan meidän kehoa. Se on niin kuin, koska ne on toinen toisissaan kiinni. Ja siinä on yksi hadith, missä profeetan sallallahu alaihi wasallam profeetan luokse tuli hänen tytär, Faatuma tuli profeetan luokse. Ja sitten Faatuma sanoi, että kun profetta sai paljon omaisuutta ja paljon tämmöisiä niin orjia tämmöisiä, niin Faatuma pyysi, että anna minulle yksi niin palvelus, koska hän oli tosi paljon töitä, mitä hän teki kotona. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että minä opetan sinulle jotain parempaa, mitä sä niin kuin, saat siitä palvelijasta. Niin hän opetti, että aina kun menet nukkumaan, niin tee 33 kertaa sano Subhanallah. 33 kertaa sano Alhamdulillah ja 34 kertaa sano Allahu Akbar. Eli siinä tulee yhteensä 100. 33, 33, 34. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että tämä tulee helpottamaan sinun asioita. Eli profetta, miten oppineet, kun puhuivat tästä perimätiedosta, hadithista, he sanoivat, että kun Fatuma tuli kysymään enemmän fyysistä apua, mutta profeetta antoi hänelle vastauksessa tämmöisen, että kun hän tekee tämän, niin eli se tarkoittaa sitä, että kun oot hengellisesti vahvempi, niin se kehittää myöskin, että sulle Allah subhanahu wa ta'ala antaa sulle barakan, Allah antaa sulle semmoisen ominaisuuden, mikä kehittää sun fyysisesti kehittää sua. Joten tämä on sen takia, että tämä on se, mikä se yhteys on, että ne kehittyvät molemmat. Sen takia meidän pitää pitää just näistä, meidän pitää olla semmoinen tietty zikri-aika, että joka päivä meillä on ne aamuduat, iltaruat, niin me muistetaan olla, tehdään perheen kanssa yhdessä. Ja sitten myöskin, että jos me teemme siitä leikkisää, mitä enemmän me tehdään leikkisää, että okei, monta sä pystyt tekemään minuutissa, monta sä pystyt tekemään 5 minuutissa, monta sä pystyt tekemään. Mitä enemmän sä teet siitä leikkisää, me tykätään leikeistä ja me tykätään peleistä. Se on, ihminen on semmoinen, olette nähneet, että pystyy pelaamaan PlayStationia tai jotain tosi monta tuntia, koska se on mä haluan voittaa tämän toiseen henkilöön, mä haluan olla parempi, niin yritetään käyttää sitä asiaa siihen. Joo. Hyvä. Ja sitten mitä enemmän me harjoitellaan tätä, niin myöskin se sydän, eli kun me tehdään se meidän kielellä pikkuhiljaa, mitä enemmän se menee pikkuhiljaa siihen meidän sydämeen. Joten se on sillä tavalla, että se ulkoinen asiat, niin se vaikuttaa meidän sielullisiin ja meidän sydämeen. Niin tämä on myöskin tosi tärkeä. Hyvä. Ja tässä on joitakin, mitä voi käyttää. Appeja on tosi hyviä. Hisnul Muslim. Mä tosi paljon aina suosittelen tämmöinen appi kuin, mikä se nimi oli? Dhikr and Dua. Se on tosi hyvä. Mä voin kirjoittaa tuohon vielä. Tää on mä en ole ikinä nähnyt näin hyvää dua. Dhikr and Dua. Dhikr and Dua. Tämä on mun lempi, mitä mä käytän. Siinä on niin paljon, ja toi englannin kielellä, ja on varmasti olemassa muitakin, mutta tämä on se, mitä mä ainakin nähnyt, niin voitte kokeilla Dhikran Dua. Ja appi, niitä on muita appeja. Joo, Dhikran Dua on tosi, joo, se on tosi mahtava, subhanallah. Että, mä aina suosittelen sitä, ja se on semmoinen tosi ihana. Ja niitä on varmasti muitakin hyviä appeja. Voi käyttää kelloa esimerkiksi, voi käyttää tasbih, mikä on kädestä. Jos käyttää käsiä, se on hyvä. Molemmat kaikki on hyviä. Alright, hyvä. Tuleeko mitään muuta teiltä mieleen? Onko mitään kysymyksiä? Okei, hyvä. Pistäkää vaan, jos tulee. Mennään eteenpäin. Hyvä. 4. on paastoaminen. Wa anta suumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ja tämä on mitä me tehdään nyt. Alhamdulillah, tämä on koko kuukausi. Allah subhanahu wa ta'ala on sanonut tästä kuukaudessa. Ja jos te paastoatte, se on teille parempi. In kuntum ta'lamun, jos vain tietäisitte. Ja paastuminen, subhanallah, tämä on yksi kauniista semmoisista palvointateoista, mitä henkilö pystyy tekemään.
Ja tämä ei ole pelkästään meille muslimeille, vaan tämä on ollut kautta aikojen. Juutalaiset tekivät, kristityt tekivät, kaikki niin kuin nämä suuret uskonnot, niin ne tekevät jollakin tai toisella tavalla. Sinun paasto, se on tosi iso hyve, ja profeetta Salam on monessa hadissa puhunut. Ja tämä tulee myöskin siihen juttuun, että niin kuin meillä on pakolliset paastot ja sitten meillä on nämä sunnapaastot, mitä me voidaan tehdä. Mitä paasto tekee? Se tekee sulle niin kuin vilpittömyyden sun palvontateossa. Kukaan ei tiedä paastotko vai, että on sinun ja Allahin välillä. Pelkästään sun ja Allahin. Sä voit sanoa, että mä paaston, sä voit olla paastoamatta, kukaan ei tiedä, joten se vahvistaa sun vilpittömyys Allahin kohtaan. Ja tämä on se, niin kuin, se parantaa sun tehokkuuden, koska tämän sä teet pelkästään Allahin vuoksi. Sä et halua keneltäkään muulta palkkia. Allah sanoi, että teet tämä, sä teet sen. Se vahvistaa sun niin kuin kurinalaisuuden. Se vahvistaa sun willpower. Se vahvistaa sun tahdonvoimaa, subhanallah. Mulla mitä pari kertaa on tapahtunut, että niin kuin silleen, että jos mä paaston jonkun maanantaipäivän ja sitten mä rikonkin sen paaston, niin mun luottamus itseeni tai silleen se tahdonvoima, se menee ihan niin kuin, se koko päiväksi se menee ihan niin kuin alaspäin. Mä huomaan sen. Mutta sitten kun mä, oon niin kuin, jotkut niin sunnanpaastot mä paastoon, niin mä huomaan, että mitä enemmän mä teen ja että mä sanon, että hei, mä en riko mun paastoa, niin mä oon paljon vahvempi. Vaikka tämä on niin kuin sunna, sä voit rikkoa sen milloin sä tahansa sä haluat, mutta siinäkin sä huomaat heti, että sä oot paljon vahvempi. Sä oot paljon, niin kuin, sä luotat itse, koska sulla on se tahdonvoima enemmän, sulla on enemmän kurinalaisuutta, niin sun itseluottamus myöskin paranee. Ja itseluottamus, muistakaa, se on byproduct. Se on semmoinen, mikä tulee mykä. Eli kun sä teet niitä tekoja, esimerkiksi jos sulla on niin pelko, esimerkiksi, että mä en ole hyvä puhumaan, niin se itseluottamus tulee siitä, että sä teet sitä enemmän. Eli teon kautta kun sä teet niitä tekoja, kun sä teet niitä tekoja, niin se tulee sitten siinä mukana, sivuna tulee mukana, että sulla tulee se luottamus kehittyy. Eli luottamus on aina, kun sä teet niitä tekoja, vaikka ne olisi vaikeita, sulla tulee joku semmoinen tosi vaikea, että sä et halua jutella vaikeita asioita sun vanhempien kanssa tai sun puolison kanssa, teillä on joku riita. Se, että sä aina niin kuin, yrität tai joku muu suhde kaverin kanssa, sä et kehtaa sanoa hänelle suoraan, mitä enemmän sä sanot hänelle suoraan ja silleen hyvällä tavalla tietenkin ja yrität niitä konflikteja puhua suoraan, että hei, että tämä on niin tämmöinen, meidän pitää puhua tästä. Mitä enemmän sä oot tälle, sitä enemmän se tulee se luottamus. Mutta mitä enemmän sä vältät niitä vaikeita asioita, sitä enemmän sun itseluottamus on huonompi. Joten meidän pitää aina niin kuin just sille, että me mennään siihen niin kuin meidän mukavuusalueiden ulkopuolelle, me tehdään se ja silleen, ja me sanotaan vähän niin kuin bring it on, että anna tulla. Et mitä enemmän me tehdään niitä, sitä enemmän se tulee se luottamus. Ja paasto on just sillä tavalla, että se vahvistaa sun itseluottamusta, se vahvistaa sun aivoja, se vahvistaa sun kehoa. Me tiedetään tämä niin kuin se niin kuin terveys, miten paljon erilaisia tutkimuksia on tehty paastosta. Oli sitten niin kuin se islamilainen paasto, se kuiva paasto, tai sitten se niin kuin vesipaasto, mikä on myöskin tuttu, tai tämmöinen jaksottainen tai pätkäpaasto. Se niin kuin vahvistaa sun unta. Tämä on myöskin semmoisia asioita, mitä on tutkittu, että on nähty, että miten se vahvistaa sun unta, se paasto. Se väsyttää sua, niin helpompi saa niin kuin syvemmän sen unen. Myöskin se reguloi sun tunteita. Henkilö on rauhallisempi yleensä. Välillä se tekee henkilöstä tosi semmoisen niin kuin kärttyisän, tämmöisen niin kuin vihaisen, mutta yleensä siis yleisesti niin se tekee henkilöstä rauhallisen ja semmoisen niin se on tosi hyvä. Se vahvistaa sun oppimisen ja sitten myöskin se niin kuin vahvistaa sun tietämyksen se, että sä ne tiedät, mitä tapahtuu sun ympärillä. Joo, eli tietoisuus, se vahvistaa sun tietoisuuden ja sun myöskin tunteet on erilaisia. Se pistää sen ylöspäin, sä kuulet paremmin, sä, on niin kuin sille, sä näet paremmin, koska sä et saa sitä energiaa, sä yrität säästää sitä energiaa, niin sitten muut ne tuntoaistit, niin ne kehittyy siinä paremmin. Eli näin paljon asioita, subhanallah, me saadaan pelkästään tästä kuukaudesta, milloin me tehdään. Ja muistakaa, että meidän pitää käyttää näitä hyviä asioita, jotta meidän se suorituskyky paranee. Eli Ramadan ei ole pelkästään, että me vaan syödään ja oi mä en pysty tekemään mitä, vaan Ramadanina me yritetään tehdä just niitä systeemejä, mitkä sitten parantavat meidän tietoisuuden ja vahvistaa meitä myöskin Ramadanin ulkopuolella.
Ja tämän takia on tosi hyvä myöskin pitää huolta. Profeetta sallallahu alaihi wasallam oli tapana niin kuin valmistautua Ramadaniin, niin Sha'ban oli kokonaan, niin profeetta paastosi suurin osa siitä. Sen takia se on hyvä, että me aina ripotellaan meidän paaston maanantai, torstai, valkoiset päivät, eli ne 13, 14, 15, niin niitä me paastotaan. Myös muita päiviä, tärkeitä päiviä on niin kuin Ashura, eli Muharram, Arafat on Dhul Hijjan, ja nämä kaksi on nyt mitä tulee jo. Sitten on myöskin Shawwal, eli Ramadanin jälkeen 6 päivää, jos paasto on kuin paastos koko vuoden, niin se on tosi tärkeää myöskin. Nämä on niin semmoisia, pitää myöskin suhur, se on se baraka, ja suhur ei tarvitse olla mitään niin kuin ateria, se voi olla vain, että sä juot vettä tai yhden taatelin syö, että sä haet sitä barakaa siitä. Muistakaa, se profeetta sallallahu alaihi wasallam mainitsi, että kun henkilö tekee paastoamisen, ennen kuin hän rikkoo paastumisen, häneltä hyväksytään dua. Eli tämä menee siihen aikaisempaan, että me tehdään se dua. Tämä on niin kuin kuukausi, jolloin tehdään dua, tosi paljon dua. Eli me pidetään siitäkin huolta. Ja myöskin ei pelkästään silloin, kun hän rikkoo sen paaston, vaan koko päivänä, kun henkilö on paastossa, hän tekee sen teon niin kuin ibadan, palvonnan, niin häneltä hyväksytään dua. Joten me yritetään tietoisesti tehdä niitä du'ia, räätälöity du'ia, mitä me opittiin äsken, niin me tehdään niitä koko ajan sitten. Hyvä. Ei ole mitään appeja, mutta jotain mitä, työkalu, mitä sä voit käyttää, on, että sä pidät huolta niin käytät sitä hijri-kalenteria. Se on tosi hyvä. Siinä sä näet, niin kuin, se auttaa sua. Appia sä voit esimerkiksi, että aina meidän pitää juhlistaa. Se on tosi hyvä, että me juhlistetaan meidän hyvät teot. Eli kun me ollaan tehty jotain hyviä asioita, niin me saadaan siitä enemmän. Me yritetään saada. Se on tosi tärkeä. Pienikin juhlinta, niin se on tosi tärkeä, koska se saa meitä silleen, niin kuin me ollaan nähty esimerkiksi kun lapset olette varmaan nähneet esimerkiksi, kun heille sanoo, että ne tekee jotain hyvää tai siivoaa oman huoneen, tai jos niitä niin antaa, että hyvä, sä teet tosi hyvin, jatka samalla lailla, niin ne haluaa tehdä jotain muuta lisää. Ne on tosi ihan, niin kuin, tiedätkö, ihan taivaassa sille, niin kuin, kaikkialla. Niin se on aina se, että ja meidän pitää niin kuin, oppia, mistä me tykätään. Me ollaan vähän niin kuin lapsia, jotka on niin kuin vanhempia nyt, mutta jokainen tykkää jostakin, niin meidän pitää sillä tavalla niin kuin palkita itseämme. Inshallah se iso palkkio tulee tuon puoleisessa, mutta myöskin tässä me halutaan saada jotain palkkia. Me saadaan ja Allah subhanahu wa ta'ala antaa meille se, että me tehdään se hyvät teot, mitä me tehdään, niin me saadaan jo tässä maailmassa. Me koetaan niitä niin kuin hyviä tuloksia. Joko me tiedostetaan tai me emme tiedosta, niin se tulee se. Niin se on tosi hyvä, tärkeä. Hyvä. 5. on habit of planning, suunnitteleminen. Tämä on tosi, tosi tärkeä. Ja tämä myös taas liittyy niin kuin meidän Ramadaniin, että meidän pitää olla niin kuin sotasuunnitelma valmiiksi. Ei pelkästään Ramadanilla, mitä me halutaan tehdä, koska me tykkään tästä niin kuin, sanonnasta, että niin kuin puoleksi suunniteltu, puoleksi, mikä se oli? Hyvin suunniteltu on puoleksi tehty. Eli jos sä suunnittelet se tosi hyvin asia, niin sä oot jo melkein siinä. Eli systeemit tapahtuu sillä tavalla justiin, tottumukset, että sä suunnittelet niitä. Sä yrität niin kuin, niitä saada sun elämääsi. Sä yrität pistää ne, ripotella sun elämääsi. Ja Allah subhanahu wa ta'ala, kun puhui suuratul Yusufista, kun Yusuf pääsi vankilasta ulos, alaihissalam, niin hän sanoi, hän oli todella, niin kuin, hän tiesi, miten, miten valtio toimii. Hän sanoi, قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Hän sanoi sille kuninkaalle, hän sanoi, että anna minulle, tee minusta se, joka on, niin kuin, huolehtii niin kuin, ruoka-asioista. Eli tee minusta ministeri, joka huolehtii ruoka-asioista. Koska Jusuf alaihissalam, yksi hänen ihmeistään oli, että hän tiesi, miten tulkita unia. Joten hän tulkitsi, että on tulossa todella, todella suuri köyhyys ja nälänhätä Egyptin alueella. Ja ei pelkästään Egyptin, myöskin Shaamissa, eli missä on Palestiina ja Suuria, kaikki nämä, niin hän sanoi, tee minusta sitten se ministeri, joka on vastuussa näissä asioissa. Ja siitä, kun hänelle tehtiin, hän sanoi, inni hafidun alim. Totisesti minä olen se, joka suojelee niitä asioita, että en käytä sitä väärin minun valtaani. Alim, minä olen todella tietoinen, minä olen tietävä. Joten tämä on se, mitä niin kuin me etsitään ihmisiltä. Hän on hafid, hän on semmoinen, joka suojelee se, mitä annetaan. Hän on vastuullinen sille, mitä annetaan, ja hän on tietoinen, eli hänellä on se skills, hänellä on se taito ja tieto siitä asiasta, mistä hän on vastuussa. Ja tämä on se, että miten Juusuf sitten suunnitteli, että mitä pitää tehdä siinä te voitte käydä siinä suurat Juusufissa, että miten hän tekee, että 7 vuotta on tulossa, niin pitää aina säästää näitä ja varastoida ne hyvällä tavalla. Ja sitten kun tulee ne 7 nälänhätä, niin sitten ne pitää käyttää kohtuullisen. Jokainen perhe tolleen, niin se suunnitelmallisuus on tosi tärkeä. Ja tämä on semmoinen, mikä mä oon huomannut ainakin
osa meitä muslimeita puuttuu tämä, että me emme suunnittele, miten sä suunnittelet sun päivässä, miten sä suunnittelet sun viikkotasolla, miten sä suunnittelet sun kuukausitasolla. Ja sama, miten sä suunnittelet sen vuositasolla. Se on tosi vaikea alussa, jos sä et ole tottunut, ja se ei tarkoita, että kaikki, mitä sä pistät siihen, se tulee tapahtumaan. Sen takia sä niin kuin aina pidät niin kuin tawakkul, sä, on niin kuin, että sä teet sun parhaasi, sä suunnittelet ja sä haet barakan Allah subhanahu wa ta'ala, että sä saat sun suunnitelmat toteutetuksi. Ja tässä onkin joitakin asioita, mitä se tekee susta tuottelija, miten se tekee susta semmoisen niin kuin sun suorituskykyyn parantaa. Se antaa sulle struktuurin, selvät niin kuin asiat, niin kuin mitä sä teet, miten sä pystyt parantamaan. Ja tämä on myöskin se, että niin kuin, muistakaa, tämä on tosi tärkeää, että jos me sanomme jokaiselle asialle kyllä, jokaiselle asialle, mitä me ollaan sanottu kyllä, me sanomme epäsuoranaisesti tai suoranaisesti jollekin toiselle asialle ei. Eli jos sä menet töihin, jos sulla on työvuoro, niin sä sanot jo ei niille muille, kaikille muille asioille. Jos sä sanot koko ajan sun kavereille, että okei, mennään leffaan tai mennään syömään, ei ole mitään huonoa asiaa, että on kavereiden kanssa, mutta mä tarkoitan vain yleisesti. Jos sulla on koko ajan se juttu niin kuin kaverin kanssa, niin sä sanot suoranaisesti niin kuin, sitten ei muille asioille. Joten tämä on se, että mitä enemmän sä suunnittelet niin kuin kavereille niin kuin aikaa, se on tosi tärkeää, että me pidetään suhteista huolta. Mitä sä suunnittelet sun perheesi kanssa, milloin sä tapaat äidin, sulla on aika sun puolison kanssa, lapsen kanssa, lasten nämä harrastukset ja niin edelleen, milloin sä rukoilet, milloin sä teet tahajjudin, milloin sä menet nukkumaan, kaikki nämä, mitä paremmin sä suunnittelet ja mitä enemmän sä teet, niin sitä paremmaksi susta tulee. Eli se on, että mä en osaa tätä. Okei, sä et osaa tätä nytten, mutta miten sä voit parantaa nyt tällä viikolla, että susta tulee parempi? Koska se on, että se antaa sulle se struktoisu. Ja se niin kuin myöskin, mitä enemmän susta tulee hyvä, sä minimalisoit sen, että sä tuhlaat sitä aikaa. Mä puhun tuossa, mä tein tuon Productive niin kuin, Muslim tuon kurssin, niin siinä oli kokonainen osio niin kuin ajan käyttäminen. Niin siinä on just, että aika, niin meidän pitää käyttää aikaa niin kuin liittolaisena. Että se on meidän liittolainen, ja me yritetään, ja varsinkin nyt Ramadanina, että se, että niin kuin mikä meillä on se suunnitelma, että jotkut ehkä haluaa ja tykkää, ja eikä siinä mitään niin kuin huono asia on, mutta niin mut onko se sen sun juttu sitten, että sä haluat mennä moneen eri moskeijaan? Niin onko se sun mielestä niin semmoinen hyvä juttu, että sä haluat käydä vähän katsoa, miten muut moskeet tekee ja rukoilla siellä? Jos on semmoinen hyvä asia ja kuuluu sun aikatauluun, niin se on hyvä. Mutta joillekin se voi olla taas turhaa, koska se, että sä menet koko ajan niin kuin vaikka julkisilla, sulta kuluu enemmän aikaa, sä menet eri moskeihin, kun sä vaan menisit yhteen moskeen ja sä tiedät sen aikataulun, milloin ne tekee niin kuin mitäkin asiaa ja pystyt enemmän keskittymään. Niin sillä tavalla meidän pitää aina niin kuin, tällä tavalla niin kuin just minimalisoida meidän niin kuin tuhlaaminen. Joo. Ja tästä tulee taas se, että niin kuin se kalenterin käyttäminen, se on tosi tärkeää. Että onko se sitten Google-kalenteri vai mikä tahansa muu kalenteri. Mä aina suosittelen, että se on digitaalinen kalenteri. Niin se on tosi tärkeä. Ja jos te haluatte, me voidaan tehdä joku kerta semmoinen ihan vaan pelkkä semmoinen tämmöinen työpaja, niin kuin kalenterin käyttäminen. Ja sitten siitä, kaikilla on varmaan joitain oivalluksia siitä, niin voidaan siitä tehdä. Ehkä sekin myöskin helpottaa sen, kun niin kuin tehdään ryhmässä jotakin asioita, niin jokainen saa oivallusta, miten pääsee sitten eteenpäin ja hyötyy niin kuin muista ihmisistä. Hyvä. Alright, pro-tipsejä on just tälleen, että niin kuin, tämä on mun mielestä tosi tärkeä, että aikomukset vastaan niin kuin to-do list. Eli aikomukset, että niin kuin, mulla on aikomus, että mä rukoilen tämän ajan tässä. Mulla on aikomus, että mä oon mun perheen kanssa. Ja ihminen saa siitä aikomuksestaan, jos hän saa sen, niin kuin sen palkkion. Innamal a'malu binniyat. Eli sen mukaan hän saa. Hyvä. Mitäs muuta tässä on? Hyvä. Tämä on tosi tärkeä myöskin mun mielestä, että hän suunnittelee 5 eri alueita hänen elämässä. Mä itse pistän neljä eri alueeseen. Mä jaan yleensä 4 alueita, mutta tämäkin on hyvä. Eli hengelliseen, fyysiseen, sitten tietoolliseen, sosiaaliseen ja työ. Niin tämä on ihan hyvä. Mä itse tykkään jakaa niin kuin 4 osaan niin kuin elämä. Se on niin kuin uskonto, eli se hengellinen tulee siihen. Ja sitten työt tai opiskelu. Sitten kolmas on energia. Ja energia tulee just tämä niinku, sekä niinku ruoka, nukkuminen
ja sitten liikunta, ja sitten se neljäs on niin kuin just tämä niin kuin sosiaali, niin kuin suhteet. Meidän elämä on suhteita täynnä. Meidän pitää huolehtia meidän suhteet. Me ollaan vastuussa siitä, me huolehditaan, koska me ollaan sosiaalisia ihmisiä, sosiaalisia niin kuin eläimiä. Me tarvitaan muita ihmisiä. Me emme ole sellaisia erakkoja, jotka vaan asuu yksistä, vaan me ollaan yhteisössä. Niin sitä kautta niin kuin sitten toi. Ja sitten learn to say no. Tämä oli just mitä sanoin, että jos sä et opi sanomaan ei jollekin asialle, niin se tulee pahentamaan sut. Sun on pakko oppia silleen hyvällä tavalla sanot ei jollekin asialle. Valitettavasti mä en pysty tekemään näitä, käytät taitoja ja sen edelleen, mutta meidän pitää osata sanoa ei, muuten se pahentaa meitä. Hyvä. Ja sitten tämä on myöskin tosi tärkeä, että meillä on suunnitelma, me ollaan tehty se, meidän pitää palata siihen suunnitelmaan. Koska jos sä oot vaan, niin kun sun suunnitelma, mutta sä et ole palannut siihen niin kuin viikoittaisesti päivästä, ei mikä meni tässä hyvin, mikä ei mennyt hyvin. Sitten kolmannes niin kuin 90 päivän jälkeen aina quarterly, se on tosi hyvä. Vuoden voi jakaa 4 eri osaan. Niin okei, hei, 90 päivää nyt meni, miten mä oon tehnyt, miten mä oon suoriutunut, onko mitään semmoisia, mitä mun pitää niin kuin vaihtaa, onko jotain, mikä ei toiminut, koska jokainen, tämä myöskin menee sille just niin kuin meidän persoonallisuuteen, että nämä on hyviä työkaluja, mutta meidän pitäisi myös tunnistaa ja tuntea itsemme, ja itsetuntemus tosi tärkeä. Me pitää räätälöidä sitten sen mukaisesti. Hyvä. Meillä on nyt 15 minuuttia aikaa, inshallah me yritän mennä vähän nopeammin, mutta jos teillä on jotain kysyttävää, pistäkää tai jotain oivalluksia, mitä tahansa, niin antakaa vaan palaa. Onko kaikki muut edes paikalla siellä vai? Onko tämä vain minä, joka höpöttely yksin? Ja on täällä. Hyvä. No niin, jatketaan sitten. Okei, tässä on sitten jotain työkaluja. Mä itse tykkään tästä Evernoteista. Mä oon käyttänyt sitä joku 6 vuotta nyt, niin se on tosi hyvä. Mutta on tosi paljon niin kuin Google Docsia, tosi hyvä en, Wunderlist, missä voi tehdä listaa. Mä en ole käyttänyt mutta voi tehdä sitä, pystyy jakamaankin listaa, mashallah. Kalenteri, tämä on tosi tosi tärkeä mun mielestä, mikä meidän jokaisen pitäisi käyttää. Jos ei saa käyttää, niin pikkuhiljaa opettelee. Se on jostain vaan pitää aloittaa. Voi olla semmoinen kalenteri, mikä on ihan fyysinen kalenteri, tai sitten digitaalinen, tai molemmat. Niin se on tosi tärkeä. Hyvä. Sitten on tässä joitakin, toi Productive Muslim voi saada semmoisia niin kuin viikoittaisesti päivän suunnittelu, se on tosi hyvä. Sitten tämmöinen viikoittainen suunnittelu, sekin on tosi hyvä, mikä pystyy tekemään. Ja näitä on erilaisia työkaluja, löytyy tosi paljon näitä. Ja voi katsoa niin kuin YouTuben kautta, voi katsoa niin kuin, miten eri ihmiset suunnittelee. Siinä saa paljon niin kuin, sekä niin kuin aloittelijoille, tosi kehittyneille siitä väliltä. Kaikkea näitä löytyy. Se on vaan se, että se halu, että se tahto, että haluaa kehittyä. Hyvä. The habit of reading, eli lukeminen. Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee ensimmäisessä jakeessa Koranissa, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ensimmäisissä jakeessa. Eikö se ole ensimmäinen jae, Iqra, eli lue. Tämä on se, ja se on, että me ollaan Iqra, ummatul Iqra. Me ollaan ihmiset, me ollaan yhteisö, joka lukee. Mitä enemmän me luetaan, sitä vahvemmaksi me tullaan. Ja me tiedetään, että se niin kuin, jokainen, niin kuin, mitä enemmän lukee, mikä enemmän tietää, sitä enemmän hän pystyy, hän on potentiaalista niin kuin, vahvuutta, mikä jos seuraavaan, että hän implementoi, hän tekee niitä hyviä, mitä hän on oppinut. Joten Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lue Herrasi nime, joka on luonut sinut. Joten me aina sanotaan bismillah. Me halutaan saada Allah subhanahu wa ta'ala se baraka. Ja on todella, todella paljon asioita, mitä niin kuin, tämä niin kuin, suorituskyky niin kuin se kehittää. Henkilö, niin kuin, just niin kuin hänen aivot toimii paremmin, hän on enemmän niin kuin, analyyttinen, hän on enemmän luova, mitä enemmän oppii, mitä enemmän kirjoittaa, mitä enemmän lukee. Hän pystyy parantamaan hänen kirjoitustapaa, kirjoitustyyliä, kaikki nämä paranee. Hänen keskittyminen paranee. Kaikki nämä on se, miten tulee. Ja sitten en, tieto niin nostattaa henkilöä. Ja tämä on se niin kuin وَالَّذِينَ uutul ilma derajat. Allah subhanahu wa ta'ala sanoi, että ne, joilla on tietoa, niin niillä on enemmän tasoa. Ei pelkästään uskonnollisesta, vaan myöskin muuallakin. Me kunnioitetaan ihmiset, joilla on tietoa enemmän. Tämä on se, niin kuin se tieto antaa sulle, tieto antaa sinulle, se antaa sulle semmoisen seuraavan tason. Ja tässä on hyvä tarina, että Umar ibn Khattab, niin kun hän oli emiirinä, uskovaisten johtajana, niin hän tuli Mekkaan niin kuin tekemään hajjia.
Ja Umar oli tosi tarkka, niin kuin, kuka on missäkin paikassa, kuka hänen kuvernöörit, mitä hän tekee. Ja Umarilla oli tosi niin kuin semmoinen, tosi esimerkiksi niin kuin hän ei tehnyt kenestäkään hänen sukulaisistaan, niin hän ei antanut minkäänlaista paikkaa, minkäänlaista asemaa heille, koska hän halunnut mitenkään niin kuin suosia heitä. Hän oli todella tarkka. Allah subhanahu wa ta'ala on ollut alkuun armollinen hänelle. Umar tuli Mekkaan ja hän näki siinä hajjin aikana, hän näki sen hän näki Mekan kuvernöörin. Ja Umar kysyi heti häneltä, että mitä sä täällä teet, kenet sä pistit vastuuseen, kun sä oot täällä? Kuka on sun niin kuin, sijaishallitsijana Mekassa? Koska se ei tarkoita, että me ollaan vastuussa siitä, mitä meillä on annettu. Sitten hän sanoi, että tämä henkilö on nyt siellä vastuussa, kun minä teen hajjin. Umar kysyi, koska Umar ei tunnistanut kuka se on, sanoi, kuka tämä henkilö on. Hän sanoi, Muwalina. Muwali tarkoittaa ne, jotka on vapautettu orjat. Ja sitten Umar vähän niin kuin suuttui. Tämä oli silleen, että hän tietysti lisää, että miten sä voit pistää jonkun vapautetun orjan, koska hän tietää, miten niin kuin arabit suhtautuu. Ja Umar on vastuussa. Miten sä voit pistää tämän henkilön siihen, kuka tämä on? Sitten hän sanoi, että mutta tämä mies, hän sanoi, että tämä, kenen mä pistin, niin hän osaa faraid, hän osaa niin kuin, tehdä ne tuomiot, hän on opiskellut Koranin. Tämä ei tarkoita, että Umar mitenkään niin kuin, dissasi tätä henkilöä, että hänet on vapautettu orja. Se ei tarkoita sitä, vaan se, että niin kuin, yleensä jos on vapautettu orja, niin on paljon muuta, mitä hän tekee henkilö, että niin kuin, hän haluaa niin kuin sitä, sit kun on vapautettu, hän menee töihin, hän tekee noita, joten hänellä ei ole paljon tietoa yleensä. Ja Umar tiedosteli sitten sitä, niin sitten sanoi, mutta hän osaa Koranin, hän osaa tämän. Sitten Umar sanoi, että kuulin, että profeetta sallallahu alaihi wasallam, hän sanoi, että tämä kirja nostattaa joitakin ihmisiä ylös. Eli he saavat todella suosion, koska he opiskelevat. Ja hän pistää joitakin ihmisiä, se pistää tämä kirja, eli Korani pistää heidät alas. Vaikka he ovat niin sanotusti syntyneestä hyvästä suvusta, mutta koska he eivät ottaneet sitä niin kuin tosissaan, niin tämä Korani pisti heitä todella niin kuin dissasi, pisti heidät niin kuin huonoon asemaan. Ja tämä on hyvä esimerkki, että me kuullaan Abu Jahl, Abu Lahab, me kuullaan aina vain, että he olivat islamin vihollisia. Me emme kunnioita heitä millään lailla muulloin, paitsi että niin kuin me vaan kuullaan, mitä pahoja tekoja he tekivät. Kun taas tämä niin kuin henkilö, hän oli vapautettu orja, mutta hän opiskeli ja hänestä tuli niin kuin sijaishallitsija Mekassa, niin kuin Allah subhanahu wa ta'ala olkoon armoilla. Joten Umar oli todella tyytyväinen, mitä tämä niin kuin, kuvernööri teki. Ja tämä on se osoittaa, miten se tieto voi pistää henkilön niin kuin todella suureen, niin kuin, se nostattaa hänen arvoaan. Hyvä. Okei, mitä sitten on hyvä tehdä niin kuin lukeminen? Kannattaa tehdä niin kuin aikomus, miksi haluaa lukea jotakin. Lukee 25 sivua päivässä. Se voi olla ehkä liian paljon sulle, jos sä et ole lukenut ikinä, mutta aloita jostakin. Lue 1 sivu päivässä. Aloita jostakin. Tee 1 punnerus, niin sanotusti, että siitä sitten sä lähdet pikkuhiljaa. Sä et halua jäädä siihen yhteen sivuun, mutta sä haluat jatkaa sit siitä pikkuhiljaa. Sä vahvistat ja vahvistat. Lue eri alueita, mikä on kiinnostaa, mikä on tosi tärkeä. Lue niin kuin, hengellisiä tai uskonnollisia kirjoja, lue itsensä kehittämistä, lue myöskin semmoisia myöskin semmoisia tärkeitä tai hyviä tarinoita. Se on niin kuin, siinä on erilaista niin kuin, asioita, mitä pystyt lukemaan ja miten pystyt aloittamaan. Myöskin siinä oma niin kuin toi työ, mitä siinä on paljon, jos sä oot joku insinööri, jos sä oot lääkäri, jos sä oot johtaja. Siinä on omat kirjat, siinä on omat semmoiset niin artikkelit, lue niitä, pysy aina siinä mukana, siinä mitä tapahtuu trendissä, tiedä mitä tapahtuu, se on tosi hyvä. Sitten sä pystyt aina ennustamaan jo, että hei, tämä ehkä tulee tapahtumaan, koska sulla on niin paljon hyvää tietoa, sulla tulee semmoinen niin kuin, arvaus, mikä pohjautuu niin kuin siihen tietoon, se ei vaan semmoinen arvaus, vaan otan niin kuin, kirjoita niin kuin yhteenvetoja, kuuntele yhteenvetoja. Toi myöskin, jos sä et pysty lukemaan heti, lukeminen itsessään on tosi hyvä, mutta on myöskin audiokirjoja. Ne on tosi hyviä myöskin, mutta mä suosittelen myöskin, että aloitat kirjoittaa, lukeminen. Sekin on myös tosi tärkeä. Hyvä. Sitten jos joku kirja on tosi huono, ei ole sulle hyvä, niin sun ei ole pakko lukea sitä loppuun. Jos sanot, että hei, mä en pysty tähän nyt lukemaan, tämä ei vaan sovi mulle, lopeta. Ei se ole niin kuin, sä et ole puu, mene eteenpäin. Sä voit niin kuin mennä eteenpäin siinä. Hyvä. Ja tässä on joitakin appeja, niin kuin audiobooks. Mä itse tykkään toi Storytel on tosi hyvä, mutta on olemassa todella muitakin. Ei sä voit käyttää näitä niin kuin erilaisia
tämmöisiä niin kuin iPadeja tai Kindle, ne on tosi hyviä. Lue oikea kirja, tämä on myöskin mun mielestä tosi tärkeä. Pidä niin kuin päiväkirja, mitä kirjoja sä oot lukenut, mitä sä oot hyötynyt. Sä voit aina pistää, että okei, mä luin tämän kirjan, mikä on 3 asiaa, mitä mä hyödyn tästä kirjasta. Se on semmoinen hyvä tapa, sillä tavalla sä pystyt koko ajan. Hyvä, mennään eteenpäin. Exercise, liikunta. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, al-mu'minul qawiyyu khairun min al-mu'minil da'if wa kullun khair. Wa kullun fi khair. Kama qaal Rasulullah. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että vahvempi niin kuin, uskovainen, joka on vahva, on parempi. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah. Että hän on parempi ja rakastetumpi Allahin luona. Min al-mu'minil da'if. Uskovainen, joka on heikko. Mutta profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, molemmissa on hyvä. Henkilö, jos on uskovainen, niin hän on aina, hänessä on hyvä. Ja tämä vahvuus ei tarkoita pelkästään sitä fyysistä vahvuutta. Se voi olla niin kuin vahvuus, että sä oot niin kuin todella kärsivällinen. Sulla on semmoista uskonnollista tai hengellistä, sielullista vahvuutta. Sä pystyt vahvistamaan niitä, mutta meidän pitää vahvistaa myöskin meidän kehoa. Se on tosi iso määrä meille. Meidän pitää niin kuin siitäkin todella hyvin pitää huolta. Ja kun me puhutaan niin kuin liikunnasta, myöskin Ramadanin aikana se on tosi tärkeää, että me pidetään huolta meidän kehosta. Me yleensä niin kuin unohdetaan tämä tyystin. Mä en ole paljon nähnyt oppineet, jotka puhuu tästä asiasta. Mutta nähdään tosi paljon, me puhutaan niin kuin sielullisesta ja hengellisestä asioista, mutta taas mennään siihen niin kuin meidän perusasioihin, että me koostutaan 2 asiasta, sielusta ja kehosta. Se, että me pidetään meidän huolta meidän sielusta, se vahvistaa meidän kehoa. Ja samalla tavalla kolikon kääntöpuoli on se, että jos me pidetään huolta meidän kehosta, se tulee vahvistamaan sielua. Ja te huomaatte, subhanallah, kun me teette jotain semmoista, niin kuin, semmoinen, mikä tuo niin kuin tuskaa tai kipua, niin tuutte huomaamaan, että se vahvistaa sua. Sulla tulee se endorfiinit, se hyvän niin kuin hormonitunne. Eli jos on nostat vaikka, käyt salilla, ei ole pakko käydä salilla, mutta jos sä teet vaikka punneruksia ja tämmöistä vaikeita asioita, sä teet liikuntaa, sä juokset, kaikki tämmöistä, sen jälkeen sulla tulee se niin hyvä olo tulee sen jälkeen. Ja kun me puhutaan liikunnasta, meidän pitää muistaa 3 eri tapaa, miten liikkua. Niin kuin pitää nostaa, tehdä vahvistaa lihaksia, ja sä voit käyttää siinä vaikka sun kehoakin. Sun ei ole pakko mennä salille. Eli sä teet punneruksia, kyykkyjä, käytät sun kehona se, että se on niin kuin se, mikä ne lihakset käytät siinä. Eli vahvistat lihaksia, vahvistat sun kestävyyttä, ja tämä voi olla uiminen, juokseminen, pyöräileminen, ja sitten se 3 on tämmöisen niin aerobic-tyyppinen, eli sä teet tämmöisiä niin venyttelyjä tämmöisiä. Nämä kaikki 3 on tosi tärkeitä, kun me puhutaan liikunnasta. Hyvä. Ja siinä Productive Muslim, se masterclass, niin me puhutaan tästäkin sille syvällisemmin, käydään niitä, että mitä erilaisia kannattaa tehdä, miten kannattaa aloittaa. Hyvä. Mitä hyvää niin kuin on liikunnasta? Me tiedetään tämä aika paljon. Se niin kuin vahvistaa meidän, niin kuin, just meidän kestävyyttä. Se vähentää stressiä, se vähentää verenpaineita, kaikki nämä hyvät, mitä on. Ja muistakaa, että kun me puhutaan liikunnasta, se ei ole, että me halutaan laihtua. Laihtuminen on sivuvaikutus siihen asiaan. Jos me pidetään huolta meidän kehosta, jos me pidetään huolta paastoamisesta, jos me pidetään huolta, mitä me syödään, sä laihdut siitä ja se tulee niin kuin sivussa tulee. Niin tämän takia se on tosi hyvä, että me pidetään hyvä. Sitten mitä on tosi hyvä niin kuin liikunnassa, niin siinä tulee uusia neuroneja, eli uusia aivosoluja kasvaa, mikä sitten vahvistaa taas niitä muita asioita. Niin huomaatte, miten tämä liikunta liittyy siihen, että henkilöstö tulee se suorituskyky paranee. Ja nyt Ramadanin aikana, jos sä et pysty menemään salille, jos sä oot mennyt aikaisemmin salille, tee kotona. Siinä on erilaisia appeja. Tässä onkin esimerkiksi suositus on, että just tämä niin appit käytät. Siinä on 7 minuutin appi. Kaikki, mitä sä pystyt käyttämään, sä voit tehdä kotona. Sitten nyt mitä mä yksi suosittelen on Hitti. Semmoinen kannattaa tehdä. Se kirjoitetaan, voitte googlettaa Hit. Se on tuolla tavalla hit. Eli siinä on, sä et tarvii minkäänlaisia niin kuin, välineitä. Sä teet niitä vaan, niin kuin, sä käytät vaan sun kehoasi. High intensive interval training, se oli tuolla tavalla. Eli se on todella, se nostattaa sun sykettä tosi ylös ja sä teet niin kuin jaksottaisesti sitä. Niin kuin, hyvä. Ja miten sä voit niin kuin, aloittaa myöskin tämän liikunnan, liity ryhmiin, erilaisiin ryhmiin, jos sä tykkäät niin kuin, käydä salilla, käy jonkun kanssa, jos sä tykkäät tehdä erilaisia niin kuin, yksin, tee niitä, jos sä tykkäät tehdä ryhmissä jotain niin kuin, puolustuslajeja ja tommosia. Ja samalla se on myöskin semmoinen sosiaalinen aika, että sä oot jonkun muun kanssa. Sä voit käyttää vaikka esimerkiksi
sä oot kaverin kanssa, mutta samalla te menette siis salille ja sitten menette vaikka juomaan jotain hyvää tai syömään pientä ruokaa. Se on semmoinen sekä sosiaalisuus että tai sitten teette perheen kanssa yhdessä, te menette aina kävelylle, se myöskin niin kuin se vahvistaa sitä suhdetta. Esimerkiksi. Hyvä. Yksi myös pro-tippi on, että pistät sun vaatteet aina valmiiksi jo ennen. Eli jos ennen kuin sä menet nukkumaan, hei mä menen huomenna liikuntaa, mulla on tää, sulle on valmiina, jos se sun kassi on valmiina siinä. Ei sille aamulla saa rupeat etsimään ja tekemään tämä, koska me tiedetään, mitä tapahtuu helposti. Hyvä. Mennään sitten eteenpäin. 8 näpin, eli keiluulan ottaminen. Napping. Nokoset ottaa. Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee Koranissa, وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُم مِّن فَضْلِهِ. Suratu Ruumis Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, että hänen jaestaan, hänen isoistaan merkeistään on, että miten me nukutaan öisin ja päivisin. Joten on sunnaa, että otetaan se qeiluula, nokoset otetaan 20 minuuttia, 40 minuuttia. Ja tämä on myöskin tosi iso kokonaisuus, että miten me pidetään huolta meidän unesta, koska se on se, milloin me kasvataan myöskin. Meidän aivot tarvitsee, meidän keho tarvitsee sitä lepoa. Ja myöskin, jos me emme nuku kunnolla, niin se taas vaikuttaa meidän suorituskykyyn. Joten se on tosi hyvä ja varsinkin nytten, esimerkiksi nytten Ramadanin aikana taas me halutaan tehdä niin kuin, paljon niin kuin tarawih, me halutaan olla sinun ishan jälkeen niin kuin enemmän energisempiä, joten meidän pitää ottaa jonkunlaiset nokoset, ottaa niitä. Jos me emme pysty ottamaan joka päivä, ainakin ne päivät, mitkä meillä on vapaata, viikonloput meillä on vapaata yleensä, niin jos meillä on muut päivätkin jotkut vapaata, niin yritetään ottaa niistä niin kuin ne kaikki irti. Niin tämä on se, niin kuin, unet on tosi hyvä, niin kuin, ja nämä niin kuin, nokosten ottaminen, niin ne myöskin niin kuin, vahvistaa, saat enemmän energiaa, tämmöiset, ja se on vielä parempi kuin, on parempi, joo, se on parempi niin kuin kahvin ottaminen iltaisen tai jotain niin kuin sokerista. Ja sen voi tehdä sillä tavalla, että 20 minuuttia, 30 minuuttia yritä aina niin kuin, siinä 7 tuntia, kun sä oot ollut hereillä, yrittää ottaa nokosen. Ja tämä on semmoinen, että sä yrität, sun pitää etsiä sitä paikkaa, missä sä saat ja niin edelleen. Ja sitten tämä on niin kuin semmoinen aika kiva. Mä en ole itse kokeillut. Mä yritän itse asiassa vähentää kahvia, mutta sille juot kahvia ja sitten menet nokoselle. Koska tämä on sillä tavalla, että kun 20 minuutin päästä se menee sun kehoon se kahvi, joten sä herät, se herättää sut. Tämä on just sillä tavalla, että sä et ylinuku sitten siinä, kun sä otat se nokoset. Niin tämä on tosi hyvä, niin semmoinen. Mutta tämä on tosi tärkeää, niin kuin, että me niin kuin pidetään huolta. Ja me käydään siinä niin kuin masterclassissa niin kokonainen osio niin kuin, unelle ja minkälainen se unirytmi on ja mistä se koostuu se unisykli. Ja kun me ymmärretään sitä, niin sitten se vahvistaa meidän niin kuin se, että meistä tulee parempia niin kuin, keskittyneitä ja me olemme meidän, meidän suorituskyky paranee sitten, kun meillä on ne vahvistettu se. Hyvä. Ja tässä on joitakin työkaluja, mitä pystyy käyttämään. Eli tuommoinen maski, korvat, niin kuin, ettei kuule mitä. Sitten tämmöinen pieni lakana, minkä sä voit pitää mukana, jos sä löydät jonkun paikan, missä sä voit nukkua, niin kuin ottaa nokoset tällaiset. Niin se on tälle hyvä. Sitten meillä on vielä 2 inshallah jäljellä. Käydään ne läpi vielä. 9 on, että sä annat ihmisille, sadakan antaminen. Allah subhanahu wa ta'ala mainitsee, fattakullaha mastata'tum, wasma'u, wa ati'u, wa anfiqu khairan anfusikum. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo, että pelätkää alle, olkaa hurskaita, niin paljon kuin te pystytte olemaan hurskaita, kehittäkää sitä. Wasma'u, kuunnelkaa, mitä Allah subhanahu wa ta'ala sanoo. Wa ati'u, seuratkaa. Wa anfiqu, ja antakaa almu, ja antakaa sadaka. Ja Allah sanoo, khairali anfusikum. Tämä on parempi teille itsellenne. Ja jos te teette näitä tekoja, hyviä tekoja, se tulee teille takaisin itselleen. Te otatte sen itseltänne ja se tulee teille takaisin. Te ette anna mitään niin kuin Allah. Allah ei hyydy mitään. Allah subhanahu wa ta'ala on kuninkaiden kuningas. Hänellä on kaikki valtius kaikkialla, missä on. Mutta se, että te otatte itsestään, te annatte itsestään takaisin. Sen takia meidän pitää, ja Allah subhanahu wa ta'ala jatkaa, وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ja totisesti ne, jotka varjellaan heidän omista, shuhha tarkoittaa sitä, että niin kuin se saituruus, että henkilö kitupiikki, että hän on, jos henkilö varjellaan siitä itsestään, niin kuin se kitupiikis, niin فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Totisesti he ovat ne, jotka ovat menestyneitä. Eli me puhuttiin, taas mennään takaisin siihen mikä on se menestys, että me annetaan.
me emme ole kateellisia, me yritämme antaa niitä enemmän, mitä me pystytään. Ja varsinkin kun Ramadanina profeetta sallallahu alaihi wasallam oli tapana, että antoi vielä enemmän Ramadanina kuin normaali aikana. Joten meidän pitää antaa, ja tämä on hyvä niin kuin mun mielestä semmoinen haaste, että joka päivä annat jotakin. Vaikka se olisi 1 euro, vaikka se olisi puoli euroa, tee semmoinen, että joka päivä sä annat jotakin, mitä sä tahansa pystyt. Ja ja myöskin se, niin kuin, se vahvistaa se, että sä oot kiitollinen. Se niin kuin vähentää se, että sä oot niin kuin, se, että niin kuin, pelkästään mietit itsessä ahneus. Sä oot niin kuin minäkeskeinen koko ajan, kun sä annat sitä. Ja se vähentää sitä se vähentää sitä, että oot pihi. Joo, tämä tämmöinen saita, koska sä annat koko ajan. Ja muistakaa myöskin, kun me puhutaan tästä antamisesta, että se ei ole pelkästään vaan rahallinen, vaan myöskin sä annat sun ajastasi, sä autat joitakin ihmisiä, sä annat sun tiedosta, sun taidosta, sun ideasta, sun dyästä. Tässä mainittikin sinun alussa, että tehdään dyä toisille. Tämä on se sadaka. Että oi Allah helpota tälle henkilölle. Sä tiedät, jonkun henkilöllä on joku tosi vaikea. Oi Allah helpota meidän veljille ja siskoille, missä tahansa he ovat. Oi Allah auta häntä. Sillä tavalla sä annat sitä ja se vahvistaa sitä rakkautta. Hyvä. Niin tämä on semmoinen, mitä me halutaan. Yritä antaa se sadaka päivittäin, viikoittain. Tee pieniä niin kuin perjantaipäivä, joka päivä nyt Ramadanin aikana. Tämä on semmoinen tosi hyvä haaste, mitä meidän kannattaa tehdä. Hyvä. Ja tässä oli taas jotain niin kuin appeja ja mitä pystyy käyttämään tai työkaluja. Hyvä. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin, on, että pidät huolta sinun suhteistasi. Tämä on tosi ihana asia. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, kuka tahansa, kuka tahansa haluaa, että hänen elantoa, hänen elantoa niin kuin laajennetaan ja hänen ikää laajennetaan, niin pitäköön hyvää huolta hänen niin kuin sukulaisista, niin kuin pitäköön hyvää niin kuin, huolta niin kuin, suhteista, mikä on. Ja tämä on niin kuin, sillä tavalla, ja kun oppineet puhuvat tästä hadithista, miten henkilö saa niin kuin, enemmän niin kuin, elantoa ja ikää, koska ne on niin kuin, tietysti kirjoitettu. Meillä jokaisella on kirjoitettu se ikä, että niin kuin, tämä henkilö kuolee tässä ajassa. Niin oppineet ovat niin kuin, tulkinneet, yksi tulkinta on semmoinen, että kun sulla on se ikä, sulla on vaikka 70 vuotta ikä, niin Allah pistää sulle niin paljon siinä siunausta, että se tuntuu, että se on 100 vuotta. Se tuntuu, että se on 1104, se on tuplasti. Ja se elanto, mitä sä saat, se on niin hyvää, että se riittää sulle koko ajan. Me nähdään subhanallah, että jotkut on tosi paljon, niillä on tosi paljon rahaa, ne on miljonäärejä. Mutta silti ne tuntuu koko ajan, että ne on niinku ihan niinku, koko ajan, että niinku, tämä raha ei riitä. Eli Allah subhanahu wa ta'ala ei ole pistänyt niille sitä barakaa siihen aikaan, ei siihen elantoon. Ja tämän vuoksi, niin että että me niin kuin, niin kuin, että hänelle laajennetaan hänen aika, hänen ikä, niin kaikki tämmöistä. Ja jos ikä tulee myös, se tarkoittaa, että myös terveys, että me halutaan olla terveet, ei pelkästään se ikä numeroina. Niin pitäköön hyvää huolta, niin kuin hyviä suhteita hänen lähimpäisiin. Ja tämä on semmoinen, mikä meidän pitää myös muualla. Sitten, tämä on tosi mielenkiintoinen. Mä suosittelen kaikki, että katsoo tämän. Ottakaa vaikka tuosta kuva. Eli mä voin pistää tonne mä pistän tonne ei WhatsAppiin, kun tähän chattiin. Niin tämä on tämmöinen TED Talk. Siinä on, jotkut on tosi hyviä tämmöisiä TED Talkeja. Niin tämä on tämmöinen tutkimus, mikä tehtiin. Se kesti onko se joku 70 vuotta. Seurattiin, niin kuin nuoria seurattiin, niin kauan kuin he niin kuin menivät naimisiin, koulutukset, heistä tuli vanhempia, heistä tuli isoisiä, isoäitejä, ja miten heidän elämä koko ajan kehittyy. Ja jotkut vielä niin kuin on varmaan nyt viimeisimmät on vielä elossa, niin sitten siinä tutkittiin, mikä tuo sitä niin kuin, happiness, se, että henkilö on iloinen. Ja siinä oli se, että mitä paremmat hänellä oli suhteita, sillä henkilöllä oli suhteita, niin kuin ihmissuhteet, sitä parempi. Se oli semmoinen, mikä indikoi se hyvän elämän. Ei se, että mitä työpaikkaa hän teki, paljon hän saa rahaa, paljon hän oli se. Kaikki nämä oli niin kuin toissijaiset, mutta se oli se, että niin kuin, miten ne suhteet oli, miten hän tuli toimeen hänen lasten kanssa, miten hän tuli toimeen puolison kanssa, miten hän tuli toimeen
Paljon hänellä oli kavereita, paljon hänellä oli, miten hän oli niin kuin hänen niin kuin lasten kanssa, niin kuin minkälaiset suhteet. Tämä oli se, mikä niin kuin, toi sen, niin kuin sen niin kuin happiness, sen, niin kuin se ilo. Niin tämä oli mielestäni tosi ihana. Mä suosittelen, että katsotte. Mä tykkäsin tosta tosi paljon. Hyvä. Ja miten me sitten voidaan pitää huolta meidän sukulaisista ja meidän suhteista ylipäätään? Joka päivä puhumme, tai joka toinen päivä puhumme, me puhumme meidän vanhempien kanssa. Se on tosi tärkeää. Pidetään se, että vanhemmat on ne ensisijaiset. Meidän pitää olla heihin yhteydessä. Pieni sana, oikeasti se tekee niin paljon eroa siitä, kun me pidetään vaan vanhemmista pientäkin niin kuin, huolta. Me emme tiedosta, ja vanhemmat ei ehkä sano sulle sitä, mutta se, että sä vaan sanot heille, että miten tänään meni, sä käyt heidän luona, sä annat heille jonkun lahjan. Ja tässä muuten, mitä mä aina suosittelen, on semmoinen kirja kuin, se on semmoinen kirja kuin the, the Five Love Language, eli 5 rakkauskieltä. Kun me opiskellaan muiden rakkauskieltä, miten ne kokee, että heitä rakastetaan, niin sitä kautta niin kuin se tulee. Se on tämmöinen, mä voin kirjoittaa The Five Love Language. Mä katson tuosta, kun mulla on toi kirja tuosta, niin mä kopsaan sen. No mä kirjoitin väärin language, eli kieli, niin mitä enemmän me tunnetaan toisten kieltä, millä ne puhuu, mitä ne kokee, että heitä rakastetaan, sitä enemmän me vahvistetaan meidän side heitä kohta. Ja vanhemmat on yksi tärkeimpiä, ketä meidän pitää olla, niin kuin, että me rakastetaan ja pidetään heistä huolta. Meidän kavereita, jos meidän vanhemmat ovat kuolleita, me teemme heille duään säännöllisesti, me pidetään huolta heidän niin kuin kavereista, koska se on se, niin kuin se oikeus meitä kohtaan, että ne, ketkä oli heidän kaverit, niin ne tunsi heitä tosi hyvin ja sitten me pidetään heistä huolta ja ollaan heihin yhteydessä. Meidän kaverit, meidän perhe, niin kuin, meidän mikä se on, sisarukset, niistä pidetään huolta. Nämä kaikki WhatsApp-ryhmä tehdään niin kuin perheelle esimerkiksi ja siitä pidetään heistä huolta ja tämmöisiä. Nämä on ne, mitä me pystytään tekemään. Hyvä. Ja tässä on joitakin appeja, mitä pystyy käyttämään, niin kuin Zoomin kautta pystyy menemään. Tekee sitten Family Tree, tämä on muuten tosi hyvä, että tekee semmoisen, niin kuin, kuka on mikäkin sulle. Että niin kuin isän, äiti, isän, sisko, sisarukset, kaikki näet, sä pidät heistä huolta sillä tavalla, kun sulla se mikä se oli, perhepuu, niin sitten sä pystyt heihin, niin kun sä tiedät, mikäkin tulee. Ja tämä on tosi tärkeää, niin kuin, että me pidetään niin kuin, huolta meidän niin kuin perheistä, se auttaa meitä annat heille lahjoja, jotain kirjoitettua, ne tykkää, ihmiset tykkää siitä, wow, että hei, tämä ihminen muisti mua, niin tämä on tosi tärkeää. Hyvä. Tässä oli nämä nyt nämä kymmenen tapaa, mitä me äsken käytiin läpi. Mä voin, no tuosta te saatte inshallah tämän, mä voin lähettää teille nämä tämän luennon, nämä diat, mä voin lähettää, niitä voitte itse käydä sitten läpi. Hyvä. Sitten, mistä tästä sitten seuraavaksi? Anteeksi, mä oon pahoillani. Mä menin hieman yli ajan, mutta mä oon ihan kohta valmis. Mistä tästä sitten eteenpäin? Inshallah, mä tuun tekemään, mä teen tuon, mikä se oli, sen masterclassin, niin mä tuun uudestaan tekemään sen tuossa huhtikuussa. Jotkut onkin käyneet mashallah mun kanssa läpi. Jotka on käyneet mun kanssa läpi, ne ovat aina tervetulleita ja se on niinku ihan niinku niille niinku ilmaisia, kun ne on kerran käyneet ja tulleet mukaan. Ja kaikille muille, niin tässä on tämä linkki. Jos mä saan. Niin, tässä on tämä huhtikuussa alkaa. Mä en muista, oliko se 18 päivä taisi olla, mutta siinä jossain se alkoi. Se on 6 viikkoa, niin tuossa te voitte ilmoittautua, inshallah. Ja me pistän myöskin inshallah siihen kommentteihin, kun mä pistän tämän, lataan tämän video, niin siinä te voitte niin kuin, ilmoittautua. Ja sitten sitä kautta inshallah, niin mä oon teihin pääsit yhteydessä ja voidaan jutella sit siitä. Hyvä. Alright, no niin, tässä oli tämä kaikki. Nyt mä pistän tämän kiinni.